Salovaara. Mies, joka vaeltaa maailmassa, jota hallitsevat rikolliset ja pelko. Hän on mies, jota ei ole olemassa. Salovaara, mies, joka puolustaa oikeutta aina siellä, missä sitä kipeimmin tarvitaan. Aseinaan Skoda ja Pappatunturi. Salovaara, perjantaisin kello 19. Ja taas, kuulkaa. Jes, kyllä saa isompaa sikaa hakea. Ihana pieru. Jes, kauheet aplodit. Nyt niitä tulee listoja. Elikkä siis Pakilan yläasteen top 10 seksyimmät superkondit. 10 Kim Bono, 9 Antti Ilmelä, 8 Juuso Polotinen, 7 Juha Turunen, 6 Tomi Virta, 5 Lauri Luukanel ja 4 Petri Leinonen, 3 Markus Kuosmanen, 2 Tuomas Kataja ja 1 Pakilan yläasteen seksyin mies on 1 Kari-Pekka Hämäläinen 8. Yes. Ja ei kun lisää. Kokkolan Kivinytyn 8 ja 9 naurettavimmat nimet. 10 Outi Ohvo, 9 Tiina Kiema, 8 Tanja Ruoho, 7 Taru Puputti, 6 Hanna Korva, 5 Harri Näreaho, 4 Timo Äijälä, 3 Minna Vähäypyä, 2 Toni Harald ja Kokkolan Kivinytyn 8 ja 9 naurettava nimi on Aino Jalkanen. Sitten kuulkaa tulee Kauhajoen kasinon parhaimmin muodostuneiden perseiden omistaja top 10. 10 Jarkko Mäkelä, 9 Mika Ruotsalainen, 8 Mikko Kinnunen, 7 Saku Jurvasta, 6 Jesse Lehtonen, 5 Janne Rauhala, 4 Janne Keski-Filppula, 3 Jussi Rintaluoma, 2 Hannu Rintala ja Kauhajoen kasinon parhaiden muodostunut perse on Harri Rintala. Yksi vielä hitää aivan kevyesti, kuulkaa tästä. Moitsen asian te lapsillisimmat ja idioottimaisimmat Sallan yläasteen lapsillisimmat ja idioottimaisimmat top 10. 10 Jenni Lievanen, 9 Henna Mattila, 8 Jukka Neetula, 7 Niina Kivelä, 6 Mikko Viranimi, 5 Anu Aalto, 4 Hanna Hautanemi, 3 Tero Kallunki, 2 Olli Koisa ja 1 on Anna-Mari Taurilainen. Kuulostako tämä jonkun mielestä tutulta? Jos tämä lauluja ääni on tuttu, niin sinä tapauksessa ei mitään muuta kuin 901482822 ja soittamaan Salovaaralle. Sininen on taivas, sininen on kesäyö, kun illan valo aamun tavoittaa. Sininen on kesäyö, ja sinä saat sen, ja sinä saat sen. Tällaista, katsotaanko hetkinen, mikäs linja me otetaan nyt vaikka tuo. Päivä, hei! No halo. Tumppi. No joo. Kuulostiko tuo laulaa sun mielestä yhtään tutulta? Ei kuule, en tunne ihan. Joo, mä sanon, että se on niinku tällä hetkellä vihjeitä totta kai Anna. Se on tämmöisen LP:nsä tehnyt TV-kasvo. En tunne. Mä otin kuule laskimen esille, mutta mä en kuule osaa käyttää sitä nyt. Mun täytyy kuule käsipelillä laskea tää sun. Ihan totta. Määrä. Paljon Suomessa on niinku miehiä suurin piirtein? 2 miljoonaa. Nyt sen hyppit aiheesta ihan toisen, mutta okei, siirrytään vähäksi aikaan jälleen tuohon. Niin katoppas, kun linjalla oli Krister, Tumppi ja täällä päässä Pertti. No niin, 33,333% on suurin piirtein sun osuus tästä hommasta. Joo. Mä ajattelin laskea määrän, kuinka paljon miehiä suurin piirtein on kussu. Ai sä ajattelit tommoista hommaa. No sanotaan näin, että niitä on ehkä 2 400 000, arvelisin näin, miehiä Suomessa. Naisia on nyt vähän enemmän. Joo. 2 400 000 jaappa se niin 3 Paljon se tekee? Hyvä Venas, no nyt käy hakemassa laskimme uudestaan. Joo, 2 400 000 miestä on Suomessa ja niistä 1/3 on todennäköisesti tieteellisten VTT:n 3 vuoden kliinisellä testalla testattujen kokeiden johdosta niin kussut jossain elämänsä vaiheessa paimenpoikkaa. Mennään tähän kilpailuun kohta, mutta tää on kyllä niin mielenkiintoinen, että... 800 000, ei kun hetkinen. Ei. 80, ei kun mitä? 800 000? 800 000, joo. Tasanko? Joo, pitäisi olla tämän laskimen mukaan. 800 000 suomalaista on elämänsä aikana kussu paimenpoikaan. Miehet, mutta tuossapa ei ole ollenkaan naisia muuten mukaan. Paljonko me niitä pistetään? En tiedä. naisia linjalla ja kysytään?
No mulla kysytään samalla vastausta tuohon kysymykseen. Otetaan vaikka tosta. Päivä, mikä sun nimi on? Onks Tiia siellä? On. Joo, kuule Tiia. No. 2 kysymystä. Tunnistit tätä äskeistä artistia ja onko sä ikinä kussu paimenpoikaa? Paimenpoika on kussu, joo. Olet kussu. Hei, se on se artisti, se on se, mikä siitä jakaa niitä ruusuja tossa. Joo, ihan Mutta kun oikein. mä sanon se, mikä? Johan Hallikainen. Ai sä kun arvasit? Ensimmäisellä yrittämisellä. Tää oli aika hyvin. Mistä sä tiesit? Tää oli mun mielestä niinku vaikea kysymys vielä olevina, mutta Tiia tiesi. Tiia on paras. Tiia is best. Hyvä Tiia. Pistetään Tialle kerran vielä aplodit. Oli sen verran vaikea kysymys. Aika hyvin. Se oli nimittäin Joel Hallikainen tää tyyppi ja se on tehnyt LP nyt vastaan. Se on niinku tuttu juttu se game, missä sun messissä. Oli. Niin säkö oot kussu paimenpoikaa jossain vaiheessa? En oo. Et oo. On se. Ei oo. Onko? Kerro Tiia, miten sä oot kussu paimenpoika? Miten sä onnistut? Olet. En ole. Kuitenkin olet. En ole. Kuitenkin olet. Putkea siitä pitää. En. Niin. Kyllä se silläkin vois tehdä. Niin vois kyllä. Mutta et kuitenkaan, kuitenkin olet. Käskit vaikka Tiia. No. Nyt saat tehdä mulle yhden jutun. Jos minä sulta jotain pyydän, niin se pitää kans tehdä. No. Siitä ei tule mitään hävytä. Mutta niin käskipä se sun kaveris puhelimeen. Odottaa. Ja se on nimittäin ainut semmonen, minkä sanaa mä voin luottaa. No niin, oot sä puhelimessa? Niin. Hei, mikä sun nimi on? Sinttu. Sanoppa nyt, onko tuo Tiia kussu paimenpoikkaan pikkusena tai joskus missään vaiheessa? No on, totta on toki. Minkä kerropa tilanne. Miten se onnistui siinä? Kerropa nyt. Anna palaa. En mä pysty, se oli niin härski juttu kuule, että sä et tiedä kuin minä ja Tiia. No, mitä? Halo. Niin. Tarvitaan vielä 2 henkilön tiedote saada tasaväkiseksi. Meinaatko? Joo. Kokeillaan. Katsotaan, onko Minni sillä linjalla. Minni, päivää. Juu, olen täällä. Oot sä ikinä elämässä vaiheessa kussu paimenpoikaa? No valitettavasti täytyy todeta, että en. Et oo kussu. En. Selvä, hei. Hei. Mutta kukahan tuossa? Päivää. Halo. Halo. Mikä sun nimi on? Tiia. Mitä sä siellä teet? No missä mä sit oon? Eikä kun... Halo Päivä, mikä sun nimi on? Halo. Tiia. Ei, täällä nyt mä katkaisen kaikki linjat, on ihan sekaisin. Katkaisen, mä saan sen palkinnon. Ai niinpä saatkin. Älä saatana katso. Noniin, Tiia. Mikä sun sukunimi on? Mä pistän sun tiedot ylös. Tiia. Meneekö tää radio? Ei mene. Noniin. Nikkanen. Joo. Joo. Ja sitten osoite on? Käräjäkatu. Se menee sinne radioon. Eikä mene. Noniin, osoite. Käräjäkatu mikä? Meneekö? Ei mene. Noniin, Käräjäkatu. Käräjäkatu 5B35. B35. Ja postinumero oli? Riihimäki, mikä suunta? 11100. Mäki. Se menee sinne radioon, Helmö. Mä kuulen. Että voi innoittava ilkeä, eikö ookin Tiia? Sä laitoit sen radioon. En laittanut. Laitoithan, en mä laittanut, kuulen. se meni. Menikö se sinne? Ei mennyt. Menihän. Vaan mulle, hei. Niin, katso, että Tumppi vaan kuuli se, mutta ei kukaan muu kuulu sitä. Kuulihan kaikki. Eikä kuulu. Mikä näissä nykyään naisissa on, kun ne ei usko yhtään mitään? En mä Se menee radioon. Mäkin on monta kertaa yrittänyt naisille selvittää vaikka mitään, mutta ne ei usko mitään, mitä mä sanon. Onko sit kiva, kun tuossa on miehiä soittelemassa kuule joka päivä tuossa oveneessa? No sä luotat itseäsi aika Joo, mä luotan muuta aika paljon. Hei, mutta hei tyypit, nyt mä heitän teidät hukkala vekkasilta ja puistan kaikki linnat nimittäin. 3 minuutin kuluttua on vuorossa Suomen huonoin jokes-kapa. Osallistutteko siihen vai? Kyllä. Tehkää näin, mutta mä ensin tiputan teidät pois. Soittakaa uudestaan numeroon 9014828 Halo. Ja 2. Halo. Mikä sun nimi on? Mikko. Hyvä, kirjoitapa Mikko. Mikä on Mikko mielestä Suomen huonoin vitsi? No, mikä on impotenssin fysikaalinen selitys? Fysikaalinen selitys. No, maan vetovoima voittaa naisen vetovoima. Puhut sä, Tai et puhua nyt omakohtaisesta kokemuksesta vai mitä? On. Joo. No miltä se tuntuu tämmönen homma? No, samalta kuin hevonen paskan taas tuu. Ihan totta. Joo. No otan osaa kuule. No mutta jääpä linjalle roikkumaan siihen kuule nyt. Joo. Hyvä. Hän oli siinä. Ei tuota pitänyt vielä ottaa, vaan tuo. Päivä! Kuka soit? Heimo! Kuka? Heimo! Hei Brimo, niinkö? Heimo! Hyvä. Mikä on Heimo mielestä, hei Brimo, mielestä Suomen huono vitsi? Miksi Heimo ei nurmikkoa? Miksi Heimo ei ole nurmikkoa? En mä tiedä.
Seikö sitä käyntiin? Mikä on jo huonompaa kuin huono vitsi, paitsi se, että sen kertoo 2 kertaa. Ja kuulkaa, piippi tulee nyt tässä. Ei ne taaskaan tajua mitään. Haloo! Moi! Kerro se sama homma uudestaan. Oli 3 bisnesmiestä, tai eikö siis mitä yhteistä 3 bisnesmiehellä on? No. NMT, GSM ja HIV. Se on siinä. Tiedätkö muuten mitä? Mitä? Tuo sun juttu, se oli aivan helvetin huono, mutta tuo sun nauru on aivan ehdoton. Jees! Se oli Esan keksimä vitsi. Oli vai? Oli. Onks, kun mikä niistä Esalla on? Mitä? Mikä niistä on Esalla? Ketä on Esa vai? Eiköhän me aloitella pistellä pillejä pussi. Haluatko lähteä paljon lärväiset vielä saman tien menemään? Mitä? Ei mitään, hei hei. Lärveisiin! Niin. Nelinalla ja Samil, onneksi oltaan kauheasti pusi. No meni sinne, Ja hei. Esalle, Joo, mäkin lähetän teille joka yrittää toipua HIV:s, NMT ja GSM:s. Mäkin lähetän teille lärveisiä, vaikka oottekin Turusta. Kiitos. Hei hei. Hei hei. Että tämmönen tapaus sitten tällä kertaa. Kyllä siis huomasi, että soittajat oli Turusta, kun ne ei älynneet edes vaatia palkintoa tästä Suomen surkein Jokes-kavan voitosta. Hei. Minä meni Jukkis. Missä Jukkis? Jukkis lähti puis. Minä sieltä tulee Jukkis. Jee, Jukkikselle kauheat aplodit. Jukki tuli paskaan. Mutta älä nyt. Vielä kun painetaan nollaa ensin, niin otetaan ylläripuhelu. Nimittäin mä oon aina sanonut, että olisi kivaa soittaa jollekin opettajalle. Nyt mä todennäköisesti sen teen. Mä oon yrittänyt soittaa. Kukaan ei voi sanoa, että mä en olisi yrittänyt soittaa opettajalle. Mutta nyt, mä en ollut ikinä kotona. No niin, katsotaan, onko tää kotona. Häh? Varattu? Onko se varattu? Paavo! Jos sä puhut puhelimessa, niin älä puhu enää puhelimessa. Elikkä noin, nyt on numero taas. No ei! No ihme homma. Kuulepas nyt Paavo, opettaja, joka opetat suunnasta 919. Luokallasi on aivan ihania naitavan näköisiä blondeja tytteliiniä, 9A:n hurmaavia tytteliiniä. Olit 9A-luokan valvoja, niin lopeta se puhelimeen puhuminen. Salo Danger Showhun ei saa soittaa silloin, kun on ylläripuhelupäivä. Ja nytkin on linjat vilkkuu tuossa. Hei, Symmetriksin puolelle. Päivää. Haloo. No ei, kun toinen linja. Haloo. Päivä. Mitä sä tänne soittelet, kun nyt on ylläripuhelupäivä? Hei, sillä lailla. Säästää kansalle! Näin on meillä näppylät, eiköhän mennä välittömästi ensimmäisen osaton kimppuun. Unohtu äsken tässä mainita, sanotaan nytten. Tää on osaton, nimittäin tähän osatolla voi kysyä ihan mitä tahansa. Nimittäin Kati ja Pankakoskella kiinnostaa tämmönen henkilö kuin Niko Nyman. Niko on Salo Danger Shown kuuntelijoille tuttu mies, kauhea mies tekemään remiksauksia. Joskus soittanutkin. Hän kysyy, minkä ikäinen Niko on, 17,5 vuotta, missä asuu Puistolassa Helsingissä. Ja onko sillä tyttöystäviä näin päin pois, sillä on kyllä hirveästi naisia. Se sanoo, että hän ei oikein tiedä, mikä hän valitsi, koska hänellä on niin paljon naisia, ettei paskalle taivu. Tämmönen on hän. Hyvä homma. Ja sitten ei kun eteenpäin, nimittäin Arsista kysytään tässä. Tuleeko Arsi studion viereksi? Tulee varmaan. Kuka kuuluu studioratiin? Vaikka Matti. Kuka on mummo? Kerro lisää henkilöstä. Tauno. Mummo on iso äiti. Ääliö. Missä Arsi asuu? Espoossa. Miten pääsee varmimmin perille puhelimitses mun showhun? Valitsemalla numeron 9014828222 tietenkin. Voi jee. Mennään asialinjalle välillä. Koska Roxette julkaisee uuden levyn alkuvuodesta 94 tulee Roxetten täyspitkä aivan varmasti, jonka nimi on Fireworks. Ja Super Mario Bros. Elokuva tulee ensi-iltaan syys-lokakuussa vielä tämän syksyn aikana. Ja Per Gessle, kuulkaas, menee naimisiin tänä sunnuntaina, eli yli huomenna. Eli onnea Per Gesslelle siitä. Hän on nimittäin Roxetten laulaja, joka menee no kyllähän joskus laulaakin, mutta soittelee tuvassa kitaraa. Onnittelut Per Gessle menee naimisiin. Kyllä hieno homma. Joo, ja Marie Fredrikssonilla on todellakin pieni lapsi. Ja koska Roxette tulee Suomeen, vastaan tähän kysymykseen, että Roxette on Suomessa ensi kerran tammikuussa. Pitäisikö ottaa vielä muutama kysymys? Ei siinä mikään muu auta, nimittäin tässä kysytään Pet Shop Boysista muun muassa. Minne osoitteeseen voi kirjoittaa Pet Shop Boysille? Pet Shopin Boysin osoite on, nyt äänitysnappula päälle, Pet Shop Boys, Emmy House, 20 Manchester Square, ja sitä vaihtuu rivi London
W, eli W1A. 1ES ja sitten vaaturivi England UK. Onko Pettarit hyvä? On. Entä Skoda? On. Entä Lada? Ei. Entä Örkki? Olen. Entä Anssi? On. Entä Pujo? On. Entä Uffe? Ei. Tässä on kysymyksiä. Entä Manu? On. Entä Salovara? On. Miksi sulla on vain yksi ohjelma? Ei ole. Onko Jonsku kiva? On. Entä Radiomafia? On. Mikä on Radiomafian paras ohjelma? Ei ole. Mutta onko se Maija vielä siellä päivää? Haloo Maija. Yes. Maija, onko? On. Ai kun se on ihana. Onhan se sillä. Mistä päin se Maija soitti? Lapualta. Lapuva. Joo. Siellä tehdään näitä kuteja, bulletteja, mitä ne on? Patruunoita, joo. No niin, sillä lailla. Ootko kova ampumaan itse? No en mä nyt pahemmin. Et oo pahemmin? En. No niin. Maija. No? Mitä sinä tällä hetkellä hommaat sinne Lapulla? Hommaan. Mä istun täällä, kuule, olen yrittänyt 100 kertaa soittaa, mutta ei ikinä ole päässyt. Nyt mä pääsin sinne. Ja nyt pääset sinne. Kuule, pistä radio vielä vähän kovemmalle, niin kiertää vähän enemmän, Jouko. Häh? Pistä radio vähän lujemmalle, niin kiertää enemmän vielä. No kun en mä, kun radio on tuolla vähän kauempana. Mun kaverit huutaa tuolla. Mikä mekkala sillä oikein? Mikä meno täällä on päällä? Laita radio hiljempaa. Mikä meno täällä on päällä? Joo, radio hiljempaa. Baby, Maija, mikä sillä oikein tapahtuu? Tuolla on hirveet bileet taustalla, kauheasti. Täällä on vähän porukkaa nyt. Puhutteko Lapulle, että siellä on vähän porukkaa? Onko se Tampereen murretta vai mitä se on? Ei, tää on Pohjanmaan murretta. Pohjanmaan murretta, aiko se on hyvä. Ootko puukolla tapellut ikinä? Ootko ollut ikinä puukkohippasilla? No en mä nyt oo. Ootko ollut halkohippasilla ikinä? Millä? Halkohippasilla? En. Et vai? Vaikka Lapualta soitat? Häh? Vaikka Lapualta soitat? Joo. No, mitä te kippaatte siellä tällä hetkellä? Kuule, mummon pöllittyjä serryjä ja kaikkia sellaista. Siis tää? Onko sulla taas vanhemmat pois kotoa? On. Ja sitten on. Ja sitten on hiiret hyppii pois pöydällä kukkiin. Miten se sanallasku menee? Mitä? Sä oot ihan kipeä. Sä et saa mitään selvää, mitä mä höpötän täällä, vaan sitten syö Ei, minussa. kun mä yritän pitää sormia tässä toisessa korvassa, että mä kuulen, mitä sä puhut. No yleensä, jos tämä ohjelman kuunteleminen käy kaikista parhaiten, kun pistät toisenkin korvaan sormesi, niin sitten menee paljon paremmin vielä eteenpäin. Ai jaha. Mutta hei, minkälaisia sekomehoja te olette pöllinyt teidän mummolta? Serryä. Serryä? Niin. Tuo tuli hyvin. Hei, kuuntele mitä se on. Serryä. No niin. Serryä. Joo, tuota muuten tulee aikoinaan mieleen, kun mä kerran olin niinku liikenteessä. Mun piti tehdä juttua bändistä nimeltä Kadotetut. Ja mä olin ottanut muutaman kaljan liikaa. Tiedätkö, minkä nimisestä bändistä mä sitten huomasin tehdän jutun? No. Bändistä nimeltä Kadotetut. Vähän hävetti jälkeenpäin kuule. Arvaa hävettikö kauheasti hävetti. Kyllä. Montako pottua serryä te pöllitte mummolta? 3. Mikä mummo se semmonen, joka serryä kotona säilyttää? Onko se juopo? Ei se tiedä, että me ollaan ne otettu. Ei vai? Ei. Eikö se niinku merkkaa aina kynällä siihen, että onko se pinta laskenut? Ei, sillä on niin huono muisti, että se tiedä, mihin se pitää niitä pulloja. Ai kun ihanaa, tästä mä tykkään nuorisossa. Kun mummo dementoituu tarpeeksi, ne pöllii ne serryt, mahtavaa. Sille ehdottomasti aplodit, sinne aletaan aplodit. Se pitää aina olla sen verran kyllä solidaarista henkeä, että kun mummo dementoituu tarpeeksi, niin sitä pitää pölliä serryt pois. Joo. Mitäs muuta te menette pölliä siltä mummolta nyt lähiaikoina? Ei me nyt vielä ollakaan mitään pöllitty, mutta sen näkee sitten taas kohta. Niinkö? Niin. Mitä sitä, eikö sillä ole mitään muuta kuin serryä sillä kotona? Eikö se niinkö konjakkia tai spiritus fortusta säilytä tai mitään tämmöstä? Ei me olla nähty mitään muuta kuin serripulleja, mutta sen näkee sitten ensi kerralla kun mennään, että mitä se muuta siellä olisi. Mitä se mummo sanoi, jos te jäätte kiinni siitä, että olette pöllinyt mummo serryt? No en mä tiedä oikein. Ei se varmaan huomaa. Se on huono muistin nää. Jaa. Ja te käytätte sitä häikäilemättä törkeästi hyväksenne. Kyllä. Se on kyllä hyvä, tuo on loistava. Te ihan porukalla pöllitte serryt. Montako tyyppiä teillä on juomassa niitä siellä? Täällä on 4 tyyppiä, mutta meistä on 2 jotka juos niitä pöllittiä serryjä. Vähän toista pulloa serryjä per naama. Eihän se tullut vihaseksi siitä. No niin, no en mä tiedä. Kyllä me nyt muutakin saada, jos me halutaan. Niinkö? Niin. No mitään muuta. Kaljaa esimerkiksi tuolla, kun mennään vähän pyörimään tuonne. Ne saa kaljaa. Kuinka paljon teillä on ikää lasissa? Häh? Kuinka paljon teillä on ikää lasissa? Kuinka vanheet olette? En mä sano. Anna mä arvaa. No? 15. Ei kyllä enemmän. 16. Kyllä. Nonni. Ei kyllä ole paljon enemmän. Meni niin kyllä pahasti vikaan nyt. Voi Jeesus sun kanssa. Niin, sähän saat ajaa jo kevyt moottoripyörällä ja sä oot laillisesti hässiä. Onko sä jo hässinyt? Häh? Älä nyt kysele noin yksityiskohtaisia. Ei, kun pitää niinku totta kai kartoittaa nykyajan 16-vuotiaiden tyttösten kuin Maija-nimiset tilanteet, kun se ottaa Lapualta. Niin. Että mitä ne tekee 16-vuotiaana. Muuta kuin varastaa mummon raukalta serryt pois. Ajellaan kevarilla ja... Onko sulla kevari? Mun kaverilla on.
Ja sä aina varastat sen kännissä, kun sä oot juonut serryä tarpeeksi. Ei, niin. kyllä sillä on aivan oma ja oma korttikin on. Ja... Niin, mutta sä varastat sen sitten siltä. Niin. No niin, sillä lailla. Hei Maija, kuule, mikä sun sukunimi on? Sanoppas nyt heti välittömästi. En mä sano. Mä olisin kärättänyt, mä olisin ottanut sun mummolle, että tiedätkö mitä se Maija taas hommaa, että se ei ole mikään... Ei se on mun mummo, se on mun kaverin mummo. No oisit heti sanonut, kaverin mummo pitää putsata välittömästi omasta, oma pitää vähän katsoa, että miten se suhtautuu asioihin putsaa. Mutta hei kuule, nyt sä valita, sä saat, kun mä annan sulle harvinaislaatuisen tilaisuuden. Sinä saat valita. Saanko? Mä hirveän harvoin annan yksilahkeiselle tämmöisiä vaihtoehtoja, mutta nyt sä saat valita. Soitanko mä sulle Neon 2 vaikka sitten Snappia? Snappia, kun Rhythm is a Dancer on hyvä. Sekö pitää tulla? Kyllä. Joo, ja terveisiä saanko lähettää? Et? Saanpa. No saat. No niin, kuule, mä en Annukalta Vilpakan velimatille ja Aninkalta ei kun siis tuolle Nurmen Janille terveisiä. Sä oot juonut ihan liikaa serryä, kuule. Pistähän korkkiin, kuule poksata suuhun ja rupee nukkumaan. Joo, ja soita Snappia. Eikä? Soitanko Snappia? Joo. Paljon maksatte sulle Snappia? En mä maksa mitään, se on kuule pakko soittaa Okei, sinä kuule mitään muuta. Mä pistän kuule Snapin Rhythm is a Dancerin. Miten se sattuukin olemaan mulle heti tossa? Hyvä, hyvä. Mä en ymmärrä ollenkaan. Älä vielä soita, että mä kerkeän äänittää sen. No se soi jo. Soiko? Soi. Haittaa. Nähdään. Moi moi. Moi moi. Mutta voi raato, nyt mennään kyllä ykkösen. Tää on nyt tää ihmeellisiä heräämiskokemus, mitä kellään on tullut. Tää on muuten nimimerkki J. Turusta, ja tätä muuten ei sano missään nimessä sanoa, että tää on härski. Kyllä mulla niitä riittää nolojakin heräämisiä, mutta tää on ihan pahimmasta päästä. Heräsin sunnuntai-aamuna mun 14-vuotiaan pikkuveljeni sängystä ilman pikkupöksyjä. Voi raato, ilman pikkupöksyjä herännyt sieltä. Ihmetteli aamulla, miten on sille eksynyt, ja pikkuveli nauraskeli, että sinne mä olin yöllä tunkenut sen viereen. Toi on nolo vai mitä? Ei tässä voi mitään muuta. Jos oman pikkuvelinsä vierestä herää ja ilman pikkupöksyjä, niin ei sitä voi kyllä sanoa mitään muuta, kun että sulle lähti kyllä vähän jumalaton pino levyjä ja anna yksi edes pikkusiskollekin. Ja kyllä on tyttöselle pitänyt sattua. On se kyllä toisaalta tosi, että mitä se sitä herkuvi, mutta että oma veli. Onko Jaska siellä? No niin, kerropa kuule oma versiosta, että minkä ihmeen takia kissalla roikkuu niinkin hyödytön kapistus perseestä kuin häntä. Haista vittu, Ralo, on paras. Tulihan näitä ihanaa. Mehän meni ensin vaihein. Tää on ihanaa. Annetaan uploadit vihdoinkin hänelle nimittäin. Tää oli erittäin rohkaisevasti tehty. Jaska Vaasasta oli tämä henkilön nimi. Vieläkö sä vinkut niitä levyjä? No mielellä olisi ihan kiva saada 40 levyä tänne. Kannattaa. Se on nyt kyllä... kannattaa, kun tulee levyt, niin mä voin ottaa sen jälkeen joka viikonloppu tänne. Tässä rupisee joku nyt tässä linjalla, vai onkohan mun kulkeessa jotain häikkiä? Mut ne levyt. Mitä niistä? Milloin ne tulee? Tiedätkö mitä? No. 40 levyä. Niin hei, niistä levyistä. Mitä ne niistä? Pitäis tulla pikkuhiljaa. Joo. Katsoppa, mä oon luvannut, että mä lähetän ne vuotta 95, nyt on 93 vielä menossa. Hetkinen, eka piti lähettää ennen joulua. Paskat, kuule. Jakelee ne levyt pikkuhiljaa. Joo, mä pistän tämän vuoden hei, mitä sä viimeksi selitit siitä? Sä tiedät mun osoitteen varmaankin, niin se virkatodistusmessi, että sä oot niitä levyjäkään vielä lähettänyt. Mä pistän tulemaan, mutta tällä asti kanssa yllärissä. Joo, ne levyt taas. Eikä, stop, ei puhuta nyt niistä. Vieläkään ei oo tullut ainutakaan, eka piti tulla seuraava viikonloppu, se piti tulla jouluksi ja uudeksi vuodeksi ja kyllä ne kohta tulee ja... Onks mä joskus lähettänyt sulle levypalkintoja? Et oo yhtään niistä lähettänyt vielä ja niitä on tullut kesällä tuli eka. No ite just sanoit, että marraskuussa on lähettänyt sulle. Ei, kun siis tuli viimeinen niistä palkinnoista niinku sieltä, niin. Mutta ei tänne saapunut mitään. Kesäkuussa tuli ekat vai heinäkuussa. Väität sä, että puoli vuotta... Ne ei oo saapunut ikinä vielä tänne, että olisi ihan kiva, että tulis vähän. Merkillistä, kyllä mä oon kaikki ne postiin pistänyt. Älä kuseta. Ihan oikeesti. Älä kuseta. Miten se posti on mennyt hukkaan? Mä oon isottanut levyjä. Mä en taju ollenkaan. Pitäisiköhän soittaa Vennamalla ja kysyä, että nyt kyllä Jumala on levyt hukassa, että nyt pitäisi... No sit sä oot tosittain siitä, että sä oot lähettänyt. Totta kai. Joo. Julli söi ne vaan. Just, muuten olisi kaikki ihan okei. Ja sit ne levyt. Ne levyt, okei, tulee joskus. Ne 50. Kiitos muuten hirveästi Sevinkin puolesta tästä Megamix. Eikä Sevinkin ole hirveän... Mut hei, ne levyt. Joo, mutta jos jollakin tämmöisen tulee lisää mieleen, niin ei mitään muuta kuin kortilla, postilla, kirjeellä tänne päin, niin kyllä niistä aina... levypinno tulee, tiedä vaikka Sepikin voi. No niin, no näin. Joo, hei, muuten mulla on ylhäällä lista, siinä on about 15 nimeä kaikkia niille, jolle mun pitäisi lähettää levypino, jonka minä myöskin teen. No niille minä lähetän levynpinon, jolle minä on sen luvannut. Mitä mun pitää tehdä tuo Sepin kanssa, kun se vinkuu niitä levyjä joka ikisessä showssa? No lähetän ne levyt vielä. Mistä mä semmoset määrät? Mikällä Reetalla lähetään? Kreetalla. Ei, Kreetalla, niin anteeksi. Niin.
Kreeta jäi sitten kotiin. Kreetta 2 teellä, usko. En usko. Jenni ja Reeta, lähtekää lärveisiä äkkiä. Se on Kreetta. Ai niin, se on Jenni ja Kreeta. Kreetta 2 teellä, usko. Jenni ja Kreeta. Kreetta 2 teellä, usko. Anteeksi. Kuinkahan mones kerta? Kuka siellä? Jenni ja Kreeta. Mepä me. No ja muista se on 2 teellä se Kreetta. Jenni ja Kreeta. Mä en oo ikinä tätä saksan kieltä osannut. Je suis selected. Jotain sinne päin tämä höpötys kyllä varmasti oli Replugged 96 levyltä. And it's coming to you. Let's have a good time. Yeah, we will have a good time. Very good time here in Radio Mafia ja niin päin pois. Ei oo saksan kielen taitoa. Mitä asiaa? Om du bara springer undan så får du ingen vän. Terveisin Frida Angnetta. Kauheeta, kun mua hyvää tässä saksaa puhumaan. Nimittäin tässä on joku tyttö kirjoittanut lähettänyt äitinsä kuvaan tänne ja Herra Jumala, että on hyvännäköinen äiti tällä. Näin se muuten yleensä käy, että kun joku tyttö rupeaa yllä, niin sitä ihastuukin se äitiis. Jore muuten, tsekkaappa, mä näytän vähän tästä valoa, eikö kutaan hyvännäköinen emäntä. Kyllä Jorekin näyttää semmoista kansainvälistä käsimerkkiä sieltä plus tämä toisen käden etu- ja peukalo, että kyllä lähtis. Mahtavan näköinen emäntä. Sulla on ihana äiti. Äiti, soita mulle, niin tehdään tällit. No okei, mutta nyt mennään sitten tänne maailmanmestaruusosastolle. Nimittäin tänään, tällä viikolla on tehty kyllä Salonen-Showssa Radiomafian historiaa. Aina tällä on lähetetty kaikkia, että hei, mä oon kirjoittanut 100 ja 1000 kertaa sun nimeä ja näin päin pois, mutta kuulkaas tää kirja. Hei Jore, tsekkaas miten paksu. Eikö siis tää paperinippu? Voi ikä. No niin, okei. Siis tää paperinippua meinasin tietenkin. Että tämmönen, näin paksu. No niin. Hei, hello honey. Voi rakas Salodesir, kuinka olemmekaan kärsineet vuoksisi. Olemme kärsineet niin fyysisesti kuin psyykkisesti. Olemme kirjoittaneet sinulle ihanaa nimiäsi todistaaksemme, että todella rakastamme sinua. Aluksi meitä oli 10, mutta yhdeltä jouduttiin amputoimaan oikea käsi sen tajuttoman ylirasituksen takia. Yksi meistä katosi oudosti. Eikä häntä ole sen jälkeen näkynyt. 6 jouduttiin noutamaan pois. Valkotakkiset kävivät laittamassa heille pakkopaidan ja veivät heidät pois. Jäljellä jää 6 sinnikästä nivalalaista Salovara-fania, jotka tekivät työtä 4 pelisten puloidenkin edestä aina kun käsi suli. Lopputuloksissa saatiin tämän kirjekuoren sisällä omakätisesti kirjoitettuna ihanan, rakastettavan nimeeni. Kuinka tiedättekö montako kertaa? Tästä lähtee Radiomafia-paitoja 6 kappaletta. Tässä nimittäin on 54 313 kertaa Salovaara! Oi ikävän paikka. Kyllä lähtee. Ei voi mitään muuta sanoa. Heti kun Kase, Sadex, Pia, Virne ja Mörkkis ja lisäksi vielä Tiina lähettää nimensä tänne, niin kyllä lähtee, kuulkaa, 6 kappaletta Radiomafia T-paitoja teille. Sanotetserin nimi kirjoituksella 54 313 kertaa on kirjoitettu siihen Salodanger. Näistä kuulkaa Jorata Salovara Showta. Kello on 20 minuuttia vaille 20. Näin on tilanne nyt, kun kuulkaa aivan pakko ottaa puhelu, nimittäin luokkaratkella jossain päin Suomeen. Haloo päivää. No hei. Heippa, missä päin ootte luokkaratkella? Mikä luokka? No, 9G Sotkamosta. Sotkamo 9G? Yes. Vai näin. Missä päin te tällä hetkellä ajelemassa? No tossa lukee tommonen Länsi-Savo. Oman maakunnan kantava ääni. Nyt aivan. Soitteletteko bussin puhelimessa tai ette soitella? Missä? No, niin, mä aion tässä. Mä soitan koko ajan. Se maksaa 5 markkaa minsa ja tälle, mutta hauska on. Eetterin pääsi. Ja nyt varmaan lähtee Sotkamon päin hirveästi terveisiä. Joo, ja Makkosen Petrille semmoset terveiset, että toivottavasti nyt selviää kotia. Kato, kun meidän luokavalvoja joutui heittämään sen poikken, kun se oli kännissä vähän tällä. Menikö se maitojunalla kotiin? Koko helvetin luokan maiden meille. Niin meiltä pois. Menikö se maitojunalla kotiin sitten? No niin kai. Voi ikävä. Viimeksi oli Joensuussa. Vai tämmöistä saattaa kaikkien luokkaretkellä tapahtua. Missä te olette käynyt luokkaretkellä? No Linnanmäellä ja Heurakassa oltiin viimeksi Vantaalla. Ei kyllä ollut kovin kiva mesta, että... No viisastutteko kovasti? No ei kyllä viisastuttu paljon yhtä. Ette yhtään viisastuneet? No ei. Voi mauton paikka. Ja nyt pitää bussissa istua yöhön saakka, että Sotkamoon päin päästäs, niinkö? Niin. No otan osaa.
Siellä on näköjään joku otsoni katsotaan joku semmoisen radioaktiivista säteilyä ilmassa vai mitä? Joo, on. Se tosiaan näkyy täällä. Joo, sillä tavalla. Mutta hei, kuulkaa, ettei ilta pitkästys, niin kuulkaa, Radiomafia tulee Salovrasojen selkä, DJ Aleksi ja Tapani Ripaatti ja vaikka mitä. Sitä paitsi soittaa. Mitä? Nyt mä en kuule yhtään mitään. Voitko soittaa toivekappaleen? Riippuu siitä, mikä se on! Rosalin, Everybody's Free to Feel Good. Kelpaa, hei, mä tiedän, mä soitan jotain vaihtoehtoista Rosalla. Mä tiedän sen biisin, mutta mä soitan jotain muuta, mikä muistuttaa hirveän paljon sitä. Sovitaanko näin? Vaikka sen, Are You Ready to Fly? No katsotaan. Mutta pitäkää hauska ruokkaretki. Kyllä tätä tulee varmasti kamaa seuraavan tunnin aikana, mikä teitä kiinnostaa. Joo, hyvä jymy ja asia on näin, että jos mä vielä pääsen läpi, niin mä osallistun siihen Suomen kaunein sana skapaan. Kuule, soita tuossa 20:8, niin sitten varmasti pääset mukaan Suomen kaunein sana skapaan. Joo. Hyvä! No joo. Moi! No hoi! Is this love what I'm feeling? Mutta mitenhän osaat sä vastata tähän? Halo? Niin? Osaat sä vastata tähän Is this love no totta what kai I'm mä feeling? osaan. No vastaa. Se on elämän rakkauden riepottelemaa. Niinkö meinaa? Kato, mä oon just elämän särkyneiden sydämen klubi on kokoontunut meille tänään, niin täytyyhän sitä nyt kuunnella tuommoista tähän rakkauskappaleitakin. Niin. Ja sitten kuunneltiin vähän Boulder Beautiful. Niin, no totta kai. Täytyyhän sitä, kun täällä ollaan kerran Bold and Beautiful. Ai. Miksi mä oon Jakomäessä tänään? No joo, Jakomäessä. Täällähän ne kaikki tytöt asuu, niin ei sille voi mitään. Sitä mä ihmettelinkin, että miksi mä sitten olisi siellä. No kannattais tulla kuule. Täällä on Bold and Beautiful on täällä kyllä. Ja sitten on Teuvokissa kanssa, joka hyppii koko aika kyllä. Teuvokissa? Teuvo tossa noin. Teuvo kuuntelee sua muuten koko ajan. Ihan totta. Joo, Teuvo. Tiedätkö muuten, tää kissolla yleensäkin mä oon huomannut, että tepsii semmonen homma, nimittäin, että jos niille hirveän matalalla äänellä yrittää puhua jotain, niin yleensä rupeaa hässin mun käsivartta siinä vaiheessa. Kissat, mutta ihan oikeasti mun kissa kyllä se tekee mulle ihan sama, mutta ihan toiseen paikkaan kyllä. Joo, kauheeta. No hei, kuka sillä soittaa? Sanopa nun nimi vielä. No mä sanoin, että mä oon Annika. Annika, ja sitten siellä Kata on tossa vieressä. Me ollaan täällä kaksista ja kuule 2 yksinäistä ihmistä, jolla on minihamet päällä ja meno päällä, mutta miehiä ei niinku ole tässä näkyvilläkään. Että mistä ne miehet löytyy? Sano miten mulle. tuo on mahdollista? Jakomäessä ei ole miehiä. Ei oo, kun tää on Jakomäki just ja miehet ei näköjään löydä tänne yhtään. Pitäisikö mun pelastaa tää Radiomafian kunnia tässä? No pelastaa. Saavut tänne näin. Hei, Tala, voisiko soittaa taksin välittömästi? Pistetään pitkä biisi loppuun soimaan tästä. Niin. Joo, se olisi hirveän helpottavaa. Niin, oisko todella. Joo, ja just tässäkin, kun mäkin on nyt erossa ollut tasatiedätkö tässä miehen kanssa viikon, niin on nyt alkanut tuntua siltä jo, että pitäisi lähteä vähän bailaamaan. Näinkö tykkää? Joo, eihän sitä nyt elämä ilman miehiä tule. No ei. Missä sun joulupukki sitten on? Niin. Missä sun joulupukki sitten on? Mä luulen, että ne joulupukit on tuolla oven takana jonossa. Meinaatko? Kyllä varmaan... nyt on tässä näkynyt pikkuhiljaa, mutta ei ne ollut semmosia kunnon joulupukkeja. Hän on tuoksunut, haistanut teidän parfyyminne jostain syystä. Totta kai Opus Vitoinen haisee niin, ja jostain syystä jäänyt sitten jostain reaktiosta sitten nalkkiin tuonne savupiippuun sitten varmaan. Ilmeisesti joo. Tämmönen reaktio on päässyt käymään. Kyllä. Miten on mahdollista, että näin seksikkäät naiset kuin Annika ja Kata istuu aivan yksin Jakomäessä? Joo, ja ajattele verkkosukat jalassa ja kaikki kuulee, eikä miehiin näin missään. Lopeta jo. Joo, kyllä mä tiedän, mutta tää on niin hirveä tilanne kuule, että näin ihana ihminen kuin minäkin, niin yksinäni täällä katselen kauniita ja rohkeita vaan, tiedätkö, videolta, kun ei ole mitään muutakaan. Tosin, ehkä tää ilta pelastaa jotain, kun lähtee tonne treffailee näitä joulupukkeja. Tää Tala tuli taas käymään, kuten kuulet varmaan. Tala, no. Hei, et sä vielä voit tilata taksi, voi. Nyt taksit alle tänne ja Jakomäki ei miehiä. Tää on ihan mahdoton tää meidän Tala, kuule täällä on naisia vedämässä. Voi raata. Mitäs Tala? No niin, nyt sen lähetykseltä sun pitäisi ottaa. Pitäis lähettäis. Asia selvä, kuule. Täältä tulee kuule 2 semmoista miestä, että täältä kuule
permanentti suoranne, kun tullaan sinne. Oi, kun ihan ihana olisi, jos olisi vähän kiharaa tuossa rintojen välissä miehellä nimittäin. Niinkö meinaat? Onkohan mulla... on vähän ikävempi Hetkinen, juttu. mä oon laskenut. Onko tällä sulla rintakarvoja? Sä et kuule, mutta hän vastaa tuolta. Tuohon ei Joo, mutta hei, kyllä naisellakin voi olla rintakarvoja. Ei, totta kai, kun ajelee ne päivittäin. Ei, mutta siis naisella voi kasvaa ihan hyvin rintakarvoja. Joo, ja mä oon kova kasvattelemaan niitä. Mutta ei ne tuppa oikein kasvaa, mutta mä yritän kovasti. Mä oon joskus erehtynyt vosuille semmoisten naisten kanssa, jos niinku tässä nännien ympärillä hirveästi karvoja. Joo, se on naisten yleinen ongelma, mutta naiset on oppinut käyttää partakonetta, niin kuin miehetkin. Joo. Niin, mutta eikö se rupea sitten ihan niinku tämmönen röyhyämään oikein tissit näitä karvoja? Ei, mutta kun mulla on niin isot tissit, niin mulla ei pääse kasvaa karvatkaan. Kun... Läpäisetkö viivotinkoetta? Mitä? Läpäiset sä viivotinkoetta? Totta kai. Läpäiset? Joo, no eihän sulla sitten ole mitään vikaa siinä ei, hommassa. Kun rinnan ympärys on tommonen 3,5 metriä, niin ei Moi mahdoton paikka. Kai sulla kottikärryt kuuluu niinku kansaneläketurvalaitoksen. Niitten kai mä koko aika liikunkin. Joo, et niinku kunnan puolesta kottikärryt ostetaan. Joo, eihän sitä muuten pääsisi liikkeelle. Tiedätkö mitä muuten, Annika? Nyt kannattaa sikäli rajoittaa tätä juttua, että katsoppa, tää on niin pieni studio, että jos me vielä jatketaan vähänkaan juttuja, niin mä en mahdu ulos täältä. Joo, mä uskon, että sä kasvat liian iso. Joo, musta tuntuu, että sä käy tämmönen reaktio vielä. Ei, mutta niin toisaalta ei sulla mitään huolta, kun mä oon niin iso nainen. Oot vai? Jostain kohtaa. Oi raato. Mä oon aina pitänyt semmoista isommista naisista. Mä oon aina miettinyt, että miltään tuntuu olla sängyssä 200-kiloisen rakastajat. Ei, mutta sä et puhu siis naisesta, vaan rinnoista niinkö? No. Kun ne painaa 100 kiloa kappaleen, niin se on aika vaikea kuulla. Se on ikävää. Nyt Täällä on, tiedätkö mitä, mulla on kuumetta varmaan ihan hirveästi. Mä uskon se, että mä en ymmärrä, että miksi miehille aina tulee kuumetta, kun ne näkee, mutta sano mulle se. Mikä se on syynä? Ehkä sitä voisi testata tämmöisellä hommalla, että näkisin sinut ja sitten tehtäisiin minulle täydellinen ruumiin tämmöinen tutkimus, että miksi tämä kuume on minun tullut. Niin. Mitä sanoisit tämmöisestä hässäkin? No se voisi olla, koska mä osaan kuvitella, että ainakin kasvot rupeisi punottaa, jos sä näkisit, mutta koska mä oon niin mielettömän kaunit ja rohkeat tyyppi. Oot vai? Voi ryökälempää. Mutta toisaalta se on ihan kiva lähteä jonnekin bailaan, koska silloin aina ihmiset niin antaa tietää, kun mä kävelen, kun mä en mahdu muuten kävelee. Sä oot aika osuvan paikkakunnan valinnut, tää Jakomäki. Joo, että se on ihan tuttu. Kyllä varmaan moni tuntee täällä Jakomäessä, mutta koska tunnettu ihminen Hei. Nyt, tiedätkö mitä sä saat tehdä nyt? Niin. Nimittäin sä saat aiheuttaa jonnekin Helsingin ravintoloista tai Vantaan tai Espoon ravintoloista täydellisen kaaoksen ja sekasorron. Sano minne, että menette. Kaikki ihmiset, jotka tykkää semmosista vähän uhkeammista naisista, ne tulee aseman kukkakioskille. Aseman kukkakioskille. Joo. Ja niitä pitää laittaa ratsastussaappaat jalkaan. Ne tunnistaa. Tiedätkö mitä? Silloin niinku 200 radion kuuntelijaa nauramassa jo yhdelle tyypille ratsastussaappaat jalassa siellä. Ja punaiset nahkahousut täytyy olla jalassa. Aivan ehdoton. Aiheuttakaa sinne jokin ravintolaan täydellinen kaos. Kertokaa minne menette illaksi, niin se on täynnä. Mä luulen, että me mennään varmaan tonne, mikäköhän olisi semmonen hyvä iskupaikka, että missä niinku pääsisin minäkin näillä puskureilla. Mäpä tiedän yhden hyvän paikan kyllä. Kerronko yhden hyvän paikan? Ei, mä luulen, että me mennään, tiedätkö Monetaaria? Mä luulen, että me mennään sinne. Mutta tiedätkö, mikä on toinen hyvä iskupaikka, missä joudutte taatusti iskityiksi? Se on tää Pasilan Yleisradion kuppila. No sinne sit heti. No juman gigga kuule, varsinkin 10 jälkeen siellä käy kauhean hässäkkä. Kun mäkään naamaltakaan, kun mä en oo kauhean haukuttu ihminen, niin mulla ei varmaan siinä vaikeuksia sit saada tänne Jakomäkiä ketään. No ei varmasti. Maksat sä taksi sitten? No ei, kun mulla on vähän rahapuoli niin vähän tossa, no, mutta tyhjiä pulloja kyllä on. Ei oo yhtään täyttä edes. Ei, mutta jos ne taksit ottais sanois, että ota nyt pari tyhjää pulloa, että kyllähän se siitä. Että... Kyllä se siitä. Okei, nähdään Ylen kuppilassa tunnin päästä. Sinne, sä kyllä tunnet mut. Mä en varmaan voi erehtyä. Sä näe musta mitään muuta kuin mun yläkropas. No mä luulen, että se käy joka tapauksessa näin. Aivan varmasti. Aivan varmasti. Okei. Moi moi. No niin, moi moi. 8F:lle. Joo. Meinaatko mennä sinne sitten ison? Totta kai. Jaa. Uititko muuten vuosi sitten hirveästi näitä nuorempia? Mitä? Ei kun siis, saitkö vuosi sitten uiton? En saanut. Mä juoksin karkuun. Mehnätkö te pääsi? Joo, meinasin päästä. Jaa. Silloin sulta mennyt permanentti sekaisin sillä saman tien. Silloin mulla oli permanentti, mutta ei enää ole. Mä arvasin, katoppa, mutta täällä on tämmöiset näköpuhelimet. Mä nykyään näen kaikki ääliöt, jotka soittaa. Oh,
Sulla on ihan nätinmallinen tuo pyrstä. Sika. Enkö oo? Re. Se on hyvä homma. Palataan kuule Leena astialle, soittaa sulle doktori. Onkohan sillä mohot? Nyt puhelinluuri ylös tai muuten ei kunniakukko laula. Muuten tulee Daiju. Janne Marlund. Oliko Petteri kotona? Eipä se on nyt. Jaa, missä päin Petteri mahtaa luuhata? Ei. Et tiedä? Ei. Taitaa olla Hunningolla. Ootko se isoveli vai isä vai mikä? Ei, no teillä on varmaan... Tää on niinkö Petterin tyttökaveri. Ei voi olla. Anteeksi. No. Anteeksi. Niin, Onkin, ymmärretään erilaisia ihmisiä. Paljastaa meidän suorassa lähetyksessä. Mikä sun nimi oli? Anteeksi? Mikä sun nimi oli? Joku Katruska, ai Lahti City. Kysy tämmöstä, että oot sä joku naisten vihaavaja vai miksi naisten ääntä kuuluu vaan joka noin 4. perjantai? Mä oon itsekin yrittänyt monta kertaa päästä linjalle, mutta paskat, ne on jätkiä täynnä, sanoo Katruska, ai. No ne on pelkästään sen takia, minkä mä voin sille, että jotkut orastava homoseksuaalisuuden tiedostavat nuoret kundit pelkästään soittelee tänne. Se nimittäin johtuu pelkästään siitä, että mä otan järjestyksellinen 1234, kun on läpi, niin 1234. Ja se on täysin sattuman varassa, että kuka kuuntelee nyt menee minnekin linjalle tässä. Aivan tässä vaan. Mutta naiset soitelkaa enemmän, niin päästä enemmän linjalle. Päivää! Moro. Ei mennyt oikein. Perkele. Ei mennyt vieläkään oikein. Et sä muista miten... Aivan oikein. Nyt meni aivan oikein, mutta ei. Se oli päivää kuuluu sanoa, kun soittaa Salovaralle. Päivä. Nonni. Kuka soittaa ja mistä päin? No, Sakke. Sakke, mistä päin? Änjärveltä. Mistä? Nurmijärveltä. Nurmijärveltä. Tuota mä joskus ihmetellyt, että sulla on harvinaisen poikkeuksellinen kova R. Mistä perkelestä sä oot sun R:n hommattua niin kovan? En mä ymmärrä. Hetkö. Sä ajattelit ottaa pikkusen varauslähdön tuon meidän Skapan kanssa. Sulla ei hyvä vastaus. Kuka on maailmassa tyhmi ihminen? Suomen tyhmi ihminen. Kuka? Niin. Minä. I am for tyhmin ihminen. Sinä olet Suomen tyhmi ihminen. Onko tilanne todellakin näin? Perustele. No näin se on. Perustele. No kun mulla oli ysiltä, kun mä pääsin ulos. Arvaa paljon mun keskiarvo on. No arvo paljon. No arvaapas. 6. Ku oliskin saata. 5,5. Vittu sen verran just pääsin sieltä silloin. Aika, oot sä tyhmä ihminen. Sä oot tosi tyhmä. Kyllä mä tuon sen jo tiedän. Eikö se yhtään harmitalla nuo tyhmä? No harmittaa. Vähän ja paljon. Vähän harmittaa. No mut hei, sano terkkuja. Sano terkkuja. Sille Eijalle Torniossa. Taas terveisiä. Moro hei. No eikö tää Eija yhtään hävetä, kun se tuntee nuo tyhmiä ihmisiä? No mistä mä sen tiedän? No kysytään Eijalta. Hei päivää, Simo. Hei moi. No niin, Sakke ja Simo on nyt yhtä aikaa linjalla, sillä elää Sakke häivy mihinkään. Simolla oli kans hyvä vastaus, kuka on Suomen tyhmi ihminen? No eikö se ole selvästi tää Turkka? Turkka? Syystä josta? Perustele. No sehän on, että joukossahan tyhmyys tiivis. Tuo olisi kyllä mennyt tohon Suomen huonoon vitsiskavaan ihan ehdottomasti. Kuka on Suomen tyhmi ihminen? Turkka. Joukossa tyhmyys tiivistyy. Okei, Simo ja Sakke. Olette ymmärtäneet täsmälleen idea, mistä on kysymys, mutta ette välttämättä sitä muotoa. Pistäkää hommat kortti mulle ja sitten ensi viikon lauantaina pistetään kyllä hirveellä ja levyä tässä liikenteeseen. Onko vielä muita ehdotuksia Suomen tyhmyksi ihmiseksi? No sitten on tietysti näitä poliitikot ja kaikki tällaiset siihen viittaavat. Joo vaan Simo ja Sakke, yksi juttu. Kerro. Tämmönen ihmisen nimi ei riitä voittamaan, että vaikka se tyyppi olisikin miten tyhmä. Mutta jos perustelut on hyvät tai hauskat, niin silloin se vetää ehdottomat pohjat kyllä. No eikö tää Jouko oo? No Jouko on erittäin hyvin perusteltu ja Sakke on myöskin perustellut erittäin asiallisesti. Kun se pääsi ysiltä, niin sillä on 5,5 keskiarvo. Simo, ottaisiko nuppi, jos sä pääsit ysiltä ja sulla olisi 5,5 keskiarvo? No, ottaa nuppiin. Ottaa nuppi. Paljon sulla sitten oli? 8,2. Oi helvetti, mikä hikki. No. Hyi helvetti. No mä voisin sanoa ihan samat sulla. No kiitti. Ole hyvä. No olen hyvä. Koko ajan. Mutta sähän sanoit, että sä oot tyhmä. Niin sanoinkin. Oon mä vieläkin. Mutta sun mielestä hyvä ja tyhmä on sama. No eikö? No okei. Kyllä se mulle kelpaa. Upeeta. Hienoa. Upeeta. Mahtavaa. Mihin Pertti jäi? Minäkö? Mä lähtin taas Kalilla niin kuin viimekin lauantaina. Mitä? Et sä nyt voi oikeastaan lähteä tästä mihinkään? No kun viime lauantaina otin 2 tyyppää ja linjalla ne rupesi iskeen toisia, sitten ne meni 10 minuuttia aikaa. Nyt Simo yrittää iskeä Sakkeen tossa, taas menee 10 minuuttia. Sori vaan, mutta se ei nyt oikein tai käy päissä. No onko se Sakkeko niin sano vai? Joo. Mitä minä? Mitä? Simo, Sakke on tosi tyhmä, se ei tajunnut äsken sitä juttua. Vittu on tyhmä kyllä. Oi et. No mitä sun äiti ja isä sanoo, kun ne sanoo tyhmän lapsi? Kenenkä?
Sakeen. No en mä tiedä niistä, saatana. Kysy niiltä. No käske soittaa mulle, niin varmaan kysäisi. Mikä sun puhennumero on? 90. Niin no joo. 1482822. Jos on lauantaina aikaa soittaa, niin mä voisin kysyä Sakeen vanhemmilta, miten niillä on niin tyhmä lapsi. Mutta Sakke, hei. Kerro. Ihan oikeesti otan osaa ja niin lähetä itsestäsi kuvaa, niin varmaan voitat sen palkinnon kyllä sitten, joko? No joo. Mun ei tarvii lähettää kuvaa. Miksei? Vai tarviiko? Ei missään Tietenkin, voi jumala. Siis no naisäänitarkkailijoille voisit lähettää. No äänitarkkailijoille voit lähettää kuvan, kyllä ne varmasti tykkäs hirveästi. Mut kortti riittäisi. Joo, kyllä riittää. Ja älä sitten pistä mitään huulipunaa siihen korttiin. No, sitten niin kuin yleensä tulee. Siinä taas meni mun idea, mutta. Niinkö meinaa? No. Se on olla hyvä, että kun Simo suutelee huulipunalla ja sitten suihkuttaa jotain menneniä sitten siihen kirjeeseen. Jaha. Taitaa jää kyllä väliin, mutta. Niinkö jää väliin? Kyllä musta tuntuu no vähän. Kyllä, hei, tuo oli hyvä idea. Simo, jos olisit itse älynnyt tuo idea, että on Simo, hei, ja sitten Simon huulet, ja sitten vielä jotain menneniä peliin, niin mä olisin antanut sulle levypalkinnon Suomen tyhjimmästä ihmisestä kyllä. No joo, mutta se oli nyt se Sakke oli jo, että. Ei, mutta siis Sakke ei ole, niinku täällä on, Sakke on vaan verbaalisesti tyhjä. Ai verbaalisesti? No siis mitä tarkoittaa verbaalisesti? Ei, mutta siis Simo on niinku tällä niinku oikeasti tyhmä sitten, että se niinku kehtaa tehdä. Joo. Niin kehtaa niinku repästä jotain tommoista. Niin just, ja ei siis edes yhtään häveitä, ei niinku, ei huomaakaan mitään. Niin, ja ihan toiveikkaana vielä, että jos et pistää osoitteella messiin, jos et vaikka sattuisi vastaamaan vielä. Niin just, tolleen, niin. Että eihän sitä ikinä. Voi helvetti. Aina kannattaa yrittää. Joo, yrittänyt ja laitetaan ja tällä lailla. Yrittänyt ei panna, se on ihan totta. No niin panna. No joo. Yrittänyt ei panna. Sakke nyt ei tajunnut tätäkään hommaa. No oikein. Ihan täysin. Meni ohi vähän. Joo. Sakke, mä jätän Saken katteleen visioita sinne kotiin ja Simollekin kanssa morjesta ja pistetään kyllä kunnon kamaa soimaan. Ja älkää unohtako lähettää Simo ja Sakke mulle niitä teidän pikkupöksiäkään sit, joko? Mitä? Ei onnistu. Voi raato. No mun pitää sitä haistella omia. Moi moi! Moi. Näin on tilanne ja ei mitään muuta kuin jälleen putkatilastojen pariin. Missä kaupungissa Suomessa on tällä viikolla tämä eilettäin perjantaina jo suhteessa asukasmäärään joutunut eniten ihmisiä putkaan? Selviä nimittäin vuorokaudessa on ainut kauheat Ei, että saa kieli edes pysy suussa. Kyllä voi sanoa, että Salovaara ei ole ihminen, joka olisi syntynyt kielisuussa. Joo, putkatilastot laitetaan tähän tapaan. Olen soittanut jokaisen kaupungin ja kysynyt muuta kuin putkassa. Jaan tämän kaupungin asukasmäärän tällä... Herra Jumala, tää on tullut faksilla ja kyllä Josperi tuli käytävällä vastaan ja sanoi, että kattos tätä. Nimittäin nyt on kylmässä tosi tyhmä jätkä, joka ei tähän vastaa. Huomioi sinä komea tumma uros Jukka, joka oli Seinäjoella Freetimeissa 25.94. Tanssimme illan viimeiset hitaat ja illan päätteeksi otit puhelinnumeroni, mutta et soittanut. Soitto ole kuulunutkaan, etkä vaan ole unohtanut. Sanot olevasi Kokkolassa ja oot ollut muutaman vuoden täällä lähellä töissä. Puhuit vielä, että olisit menossa vielä bot jonnekin jatkoille. Ja sulla oli lyhythiainen levis paita, siniharmaa ja tummat kivekset jalassa. Ja mulla oli päällä tummasiniset kivekset ja kirsikanpunainen pikkutakki ja on se tummatyttönen ylistarosta. Ja jos jotain jännää tulee vielä, niin yhteyttä voi ottaa tänne, niin tulee soittaa. Ja tämä nainen on kuule faksannut kuvaansa tänne! Ja jos Jukka ei sulle tämmönen emäntä kelepaa, mikä kuva tuli tässä mukana, niin S-Dangeri kyllä ottaa välittömästi emäntää yhteyttä. Nimittäin semmonen universumi tältä kuule päsää. Päivää! Kuka sillä soittaa? Marko. Marko? Kyllä. Mistä päin maailmaa tuonne? Alahärmästä. Alahärmästä, nonni. Pohjalaasia, niinkö? Kyllä. Sillä lailla. Mikä on Suomen huonoin vitsi? Mitä? Mikä on Suomen surkein vitsi? Mä tiedän. Et sä tiedä? Ei. No, ei se haittaa. Noniin, hei. Marko ei tiennyt, mikä on Suomen huonoin vitsi. Okei, linja on vaan ykkösin. Ai. Taas ne meni nimittäin. Onko se Laura Päivä? Missä se on? Ilomatsissa täällä. Täälläkö sinä olet? Niin. Nonni, tuli taas niin paksu kirja ja kortti, että on tosikaan. Mitä se tällä kertaa höpöttää se Laura? Onko se taas Army of Flowersin kuvia? Ei missään nimessä minä en ole se Army of Flowers, vaan niin se on. Eikö tää on Vempi Johannan kirja on tossa. Hetkinen, täällä on tää on sun. Joo, näin. Se nimenomaan. I'm too sexy for my shirt, onko se tämä? Excuse mua. Eikö se ole edelleenkin Johannan, tuo Johanna, missä on sun kirje?
Eikö se oli... Anteeksi, nyt mä sanon, nyt mä... Tässä, onko se tämä? On Ilomantsissa. On. Tiedätkö muuten mitä laulaa? No en. No on huonoja uutisia. No. Kukaan ei ole vastannut. Eikö? Ei se mitään, myös löysin kyllä yhden tyypin. Löysitkö yhden tyypin? Joo. Sinä et ole enää yksin. En. No haluatko lisää jengiä sinne? Voitaisiin vieläkin kuuluttaa asiaa. Joo. Nimittäin, miten se menikään? Kaikki, jotka lähdössä nyt alkavalla kesällä Birminghamiin kielikurssi. Birmingham mikä? Brightoniin. Joo, 27.–9.8. Ja en sano sitä yhtä 3 kirjainta siinä. 27.–9.8. Birminghamiin. Mitä 3 Brighton. Brighton. Tässä on muuten Ilomantsissa 10.5. ja 3.5. päivätty kirja. Tässä on Simpli Redi ja toivoo Vempi Johanna. Joo, se on Vempi. Tiedätkö muuten mitä? No en. Miksi te haluatte tietää, onko minulla rintakarvoja vai ei? Se on Vempi varmasti. Se on Vempi, no, minä arvasin. Joo, se on Vempi. Mä lasken. Haluatko, että mä lasken? Okei, laske. Otas, kun mä kaivan tää. Pitää ensin avata tää vyön seutuvusta. Hetkinen. Otapas. Tiedätkö mitä? No? Ei se laske kainalokarvoja mukaan. Ei vaan. Ootapas kun mä lasken. Hetkinen. Tässä on, sivulla on vähän enemmän näitä, mutta sitten niin tässä hetkinen on tuossa. Täällä ai kuule, on tässä. Onko? Kuule, no 1, hyvä. 2, 3, on niitä aika monta. No on ainakin vähäs. Kyllä niillä alkuun pääsee. Tarkkailijat nämä lasitakat, pitää ympyröidä, niin ne löytyy paremmin. Joo. Onko sulla rintakarvoja? Ei. Ei vai? Ei. Voi et. Tiedätkö muuten mitä? No en. Tässä sanotaan, että ei saa soittaa mitään toivebiisiä, mutta pitää soittaa Merjalle tolle pelloon. Jos minä en soita, niin se lähettää minulle hikiset rintaliivit. Kun mä ajattelin vähän, että mä soitan sinne, niin mä saan sitten hikiset rintaliivit. Okei, tee silleen. Joo, no nyt Merja sitten lähettää hikiset rintaliivit. Tiedätkö muuten, kellä on seksikkään kirjallinen maku Suomen maassa? Hetki. Jään Donnerilla. No neiti Lepistö totta kai. Neiti Lepistö. No surkeeta. Onni. 5 kiljosta tulee hänen maksaa paljon. Ja neiti, tiedätkö mitä tällä hetkellä aiheena sille? No, en tiedä. Nyt kun tulee verta ja karvuja, nimittäin alibi. Ei. Yes. Voi kiva. Äkkiä kuuntelemaan. Viihdekirjallisuutemme hanhenmaksapalleroita suoraan lauantai-makkaran ja terveyssidepakkausten välimaastosta. Mässäilevä roskalehti, linnakundien ja psykopaattien oma harrastelehti, nekrofiilien ja sukkapuikkomurhaajien käsikirja niin sanottuun keltaiseen lehdistöön kuuluva painotuote, joka on niin pullollaan sitä ihtiänsä, ettei siitä voi valmistaa edes uusia paperia. Näin kateelliset määrittelevät sensaatiolehtien kruunaamattoman kuningattaren. Alibin. Lehden, jonka irtonumeron ostamista kainostellaan jopa enemmän kuin Jallun, Kallen, Urkin tai Viljon yhteensä. Puhumattakaan, että niin kutsuttu hyvämaineinen kansalainen kehtaisi selailla alibia kaiken kansan näiden julkisessa liikennevälineessä, vaikka kaikillahan meillä on luurankomme kaapissa. Alibilla ne eivät ole kaapissa. Vilkaistaanpa sisällysluetteloa. Seinäjoen 10 surmanluontia murhattiin hakkaamalla Helsingissä, lintuprofessorin hirmunteko Anttolassa, hautajaisadressirahoista hautaan Lappeenrannassa. Uhrit kituivat 2 päivää Kontiolahdella, 3 menehtyy Haminassa, Helsingin kaksoismurha, Vasikalta kurkku poikki Torniassa, ruuvimeisseli surma Valkealassa, hammasmurhaajan taustat natsipomo Aalto. Kuten tästä voimme päätellä, alibi on ennen muuta rehellinen ja kaunistelematon rikosjulkaisu, jonka epäselvät ja suttuisit mustavalkokuvat suoraan rikospoliisin arkistosta ovat korutonta kertomaa. Tällaista on elämä isolla e-kirjaimella Suomemme syvillä saloilla ja mahoilla maitolaitureilla, jossa kirves laulaa ja kossuvissu soi. Uskallappas kajota rantatontteihimme, veli saksalainen alibi on lehti, joka koskettaa rujoa ugrilaista sieluamme pohjamutia myöden kas tähän tapaan. Toimistotiloista, joissa näkyvät viskijuhlien jäljet, löydetään palava mies. Ennen polttamista mies on tapettu jo moneen kertaan. Vailla vakinaista asuntoa olevaa koneasentaja on isketty tylpällä esineellä kaulaan, minkä seurauksena häneltä on murtunut kilpirusto äänihuulten yläpuolelta ja mies on tuskallisesti tukehtunut. Uhria on myös potkittu ja lyöty putkenkappaleella päähän. Lopuksi mies on tuikattu tuleen. 41-vuotias metsuri Raimo Kärpänsuutiekka ja hyväluontoisena miehenä tunnettu lintuharrastaja nauttii keskiolutta toverinsa Vesan kanssa. Miesten välille syntyy kähinää, jonka päätteeksi Raimo kajauttaa Vesan puolukka nuijalla tainnoksiin rahaa pihalle ja työntää pää edellä likakaivoon. Istuu sitten tuvassa keskiolutta nauttien noin tunnin verran, toteaa, ettei Vesa ilmesty kaivosta ja tulee siihen tulokseen, että Vesa lienee kuollut.
Hautajaisadressirahojen katoaminen vei miehen hautaan Lappeenrannassa. Tappelussa aseina 12-senttinen marttiinipuukko ja 45 sentin mittainen öljysuodattimen aukaisijan ketju. Ketjulla ja puukolla rahat piiloon peräsuoleen, rintaontelo täynnä verta, karjuvat alibin laajomattomat väliotsikot. Vuodenvaihde oli Kontiolahdella veristä aikaa. Tammikuussa heilui hullumiehen kirves, surmasi yhden ja teki 2 invaliidia. Joulun lähestyessä Teutori Känninen veitsimies Jukaraisen Veikon asunnossa. Uhrit kituivat 2 päivää verilammikossa. Veke puukotettiin vessaan, istuin housut kintuissa ja ähersin paskan kanssa Veke tilittää. Ja hermovikainen Eino piestii matkaradiolla ja kaljapullolla olohuoneessa. Einoa ei ole kyetty aivovammojen vuoksi kuulustelemaan. Lutkut vedetään poikki, jos turvat eivät pysy kiinni. Rajua meininkiä Tornion alamaailmassa. Vasikalta kurkku poikki ja mereen. Uhri löytyi seuraavana kesänä. Mies surmasi avovaimonsa ruuvimeisselillä. Matto oli mennyt kasaan. Lattialle oli tallaantunut suklaakonvehti ja vainajan housujen vetoketju oli auki. Yritin saada nalkutuksen loppumaan. Murhamies perustelee tekoaan. Ruumiin avauksessa uhrista löytyi 34 pistohaavaa. Elämäni monimurhaajan uskottuna vain alivissa. Poltettu miehen vaimo kertoo. Mies hukuttaa vaimonsa kylpyammeeseen ja polttaa ryyppykaverinsa mökin mukana. Murhamiehen lapset tuhlaavat henkivakuutusrahat karamelleihin ja mopoihin. Mies makaa vaimonsa ruumiin. Olen taatusti viimeinen, joka häntä on pannut. Mies ryyppää toverinsa kanssa murhatun vaimon haudalle ja he saavat hautausmaalle porttikielon. Murhaajalla on myös tapana kustaa lastenvaunuja ja repiä hampaita ihmisten suusta. Alibi, totuus on tarua ihmeellisempää. Schwarzen Zone. Wir schicken dich ins All. Päivää. Päivää. Sieltä kun se Toni soittelee nyt tänne. Mitä? Eikä, nyt tuli väärä turpakin. Eikö hetki, kun sitä äkkiä... Mikä sun nimi oli? Mika. Hyvä, sillä lailla. Ota sitten se linja, mikä on piti ottaa. Päivää. No niin, onko se Toni siellä? On. Herra Jumala, kun perskäävä muuten tämmönen accident, eli vahinko tässä. Ai. Mä ottiin väärän linjan ja siellä oli joku Mika siellä. Mutta ei se hätää, sitä Mikasta ei ole enää mitään häikkää. Mä heitin sen puis. Hukkalavekka. Ain't funny! Kyllä passaa. Ain't funny! Onks sillä Masa? On tietenkin. Masa päivää, yes! Masa is back! Guess who's back? Arvaa kuka on selkä. Arvaa kuka on selkä. No en, Sepi. Hei, kuule. Hei, mä haluaisin sinut ja Sepin samaan aikaan linjalle. Okei. Onkohan, mä en tiedä onko täällä Sepiä. Katsotaanko, kokeillaanko. Okei, mutta tässä saattaa se, jotka syyttömiä sivullisia linjalla, niin sori, te tiputte pois, mutta ei se mitään haittaa. Mutta Sepi nyt yrittää pyörittää numero 901482822. Päivää, kuka siellä on? Mane. Ei sitten. Kuka siellä on? Päivää, kuka siellä on? Tuut, eikö Sepi soita 901? Nyt Sepi vauhtia Sepi. Päivää! Onko Sepi siellä? Ei oo. No ei sitten. Kuka? No niin. Mun sormet ihan ruvelle, kun mä nappulta veivaan tässä. Okei, 901482822. Toinen homma Masa on muuten semmonen, että sä et ole vielä sanonut fanipostia tänne, mutta Sepipä on sanonut kirjeen jo tänne. Nyt jo. On. Mutta mä en muista se osoitetta, mä en tiedä mihin mä lähetän. Tulikohan se tohon? Päivää. Onko Sepi siellä? Ei oo. Hei. Sepi on nähnyt. Ei oo. Taas tuli joku. Päivää. Onko Sepi siellä? Ei sitten. Moi moi. Noniin. Mä voin heittää tähän väliin todella surkeen vitsin. Päivää. Kuka sillä soittaa? Ei oo Sepi ainakaan. No ei se tuu. Okei. Se on varmaan humalassa putkassa. Kokeilla uudestaan. Päivää. Kuka soittaa? No päivää. Onko Sepi? No kuule varmaan on. Eikä ole. No jopa hei. Toi jos Sepi nähnyt. Piru! Ei se ole. Yritti. Nyt tuli luurikorva. Huono. Sä hävisit. Nolo. Okei, tää oli... Nyt tuli joku kolmoskin. Päivää, mikä sun nimi on? Tuut oli sen nimi. Ihme nimi. Päivää.
No päivä! Onko sillä Sepi? No nimenomaan! No nyt on Masa ja Sepi samalla linjalla päivä. Asiallista. Noniin, hei Sepi, meidän intro nyt tässä on Masa. Hei, mulla muutos vähän kesken. Aina keskeyttä, mutta tämmöis mä oon kestänyt. Joo, mä hiljaa niin. Noniin. Niin. Onko sillä ketään? Joo, Sepi täällä päivä. Masa is here. No hyvä Masa. Yes. Katoppa nyt 2 tämmöstä radio-julkivuotoa vastaavassa Sepi ja Masa. Ja hei, muuten Salavaara, jos sä muistat sitä osoittaa, minne sä ne levyt mukaan lähetät. Nimenomaan. Mä puhuitteni täysin pussiin. No, hei, ihan oikeesti Sepi, sulla on tullut kirje. Tässä on 2 vuotta Turpaa kiinni, nimittäin se kirje tuli tänne 3 viikkoa sitten ja mä en ole voinut lähettää sitä sulle. Mä tiedän, ketä sen on melko varmasti epäile yhtä neitokaista, mutta miksi et sä paas sitä tänne tulee, kun mitäs, niin. Tulee se tänne, hei, paas sinne tulevaan osoitteeseen, kun mä viikon päästä asun siellä Korsan keskustassa. Joo. Hei. Mä asun nyt täällä vielä Vallinojalla, niin. Joo. Katoppa, Masa katoppa, tuo Sepi asuu kohta Valliojalla. Että ei, kohta asuu Korsan keskustassa. Vau! Pääsitkö ihan sitiin saakka sun Korsa? Kuppiloitten viereen. Voi ryökäleen. Broadway lähelle. Mitä me Masa tuohon sanotaan, että ain't funny vai? Ain't funny, ei. No huhhuh. Ain't funny at all. Hei, tiedätkö mitä? Nyt tyypit järjestetään Megamixelliten painajainen. Laasukaa, joo, turvat kiinni nyt kaikki. 10 sekunnin ajan molemmat huutaa huhhuh ja ain't funny. Alkaa nyt! Ain't funny! No huhhuh! Ain't funny! No huhhuh! Ain't funny! No huhhuh! No joo! No joo! Nyt mä uskon, että Seppi ja Masa tekee ihan mitään hyvää sekin, kun tarpeeksi houkuttelin. No, oho! Oi ryökäleen paikka. Ei muuta, se on hyvä biisi. Seppi on naitavan näköinen. Eikä oo! Mä hajoan siihen täysin, kun kaikki tutut kuuntelee nykyään tätä. Ihan totta. Nimenomaan, joo. Huutaaks Reiki aina, että Seppi on naitavan näköinen? No kyllä se sitä hokee aina viimeistään tuon punkan puolella alkaa vinkua. Huija kummi. No huhhuh. No. Taas pitänyt tehdä ajat sitten. Saattaa teidät 2 samaan lähetykseen kyllä. Taas pitänyt tehdä ajat sitten. Atte, mä yritin tänään soittaakin tänne jopa muutamaan otteeseen, mutta en meinaa päästä läpi. Et vai. Kuten mä sanon, niin sä oot varmaan tottunut siihen. No huhhuh. Viimeksi vappu mä soitin 20 minuuttia vaan tänne, mutta kun ei pääse, niin meni takas grillijuhlille tonne. Sä soitit kuitenkin jollekin vitun Kososelle taas. Ei, ai niin, se Immonen, se ei enää vastaa puhelimeen, se vaan pitää linjaa auki. Immoselle terveisiä. Erittäin asioiden homma. Ei hetkinen, Westerinen vai kuka? Hetkinen. Mikä Westerinen? Ei, kun mä soitin kans ne HPY vähän yhdistelee. Joo, kato, hei, HPYlle aika paha nootti tästä näin. Se ei osaa kytkeä, jos menee linjat tukkoon. Se heittää ihan minne sattuu ne puhelut. Se on aivan totta siis. En mä tiedä, sit kun mä soitin tonne vikatiedusteluun. Eikö Kaljalle? Joo, vähän tätä. No huhhuh. Terve. Niin. Mitä? Niin mitä? Niin sä puhut en mä tiedä, onks ne katkaissut sen linjan, kun välillä mulle ei mene minnekään. Törkeetä. Se on muuten aika sikamaasta. On siis. On ei. Se joo. Joo, ja sitten hei, mä heitän pienet terveiset tähän väliin, kun se on Kaljalla. Niin tonne Mappuvieraille, jotka kävi tässä Kirvisen kujalle. Kaikille hyviä terveisiä Varposen kuja Kikoille ja näin poispäin. Ja sitten tietysti kaikille hyville tutuille, jotka sattuu kuulee ja kaikille näille. Nyt äitienpäivä kunniaksi kaikille äiteille terveisiä ja noin poispäin. Jaha. Ei tullut muuten paljon nyt. Ei, no mun on pistettävä paremmaksi. Etkä, ei kun maksimissa on yhtä vähän. Jaha, no okei. No kaikilla Järvenpään keskustan 8 C-luokkalaisille, sit Hemmolle ja Tondelle ja muille Tietolle ja joo, hyvä. No huhhuh. Sitten, mitä? Niin. No jatkava. Älä keskeytä. Ennen. Se on ikävä tapa, keskeytät ihmisten puheet heti. No hyi. Niin, tuhma poika. Poika, no huhhuh. Justiinsa. Joo, keidäs me sit lähdetään. Joo, kaikille muillekin, jotka tuntee mut. Tai no ei ihan kaikille. Ei no, ihan kyllä. Kaikki, jotka tuntee nimenomaan niille terveisiä. Miten käyttää kuollutta kissaa mahdollisimman kätevästi ja muistatko mikä se voitti? En tummi. Se oli semmonen, että sitä pitää välittömästi tehdä kissapirtele, kun se heittää veivisen nurkkaan. Eli niin, se haudataan sillä tavalla maahan, että kaivetaan semmoinen 40 senttiä syvä monttu ja tungetaan se pää edellä niin pystyasentoon sillä tavalla, niin että sen häntä ja tää aanus niin jää sinne maapilan yläpuolelle vaan. Ja sitten se pitää tehdä heinäkuussa, just kun on odotettu se 2 viikon helteet, 36 astetta lämmintä pakkasella varjossa, niin
sitten antaa sen 2 viikkoa käydä siinä. Ja tiedätkö mitä sitten tehdään? No, kerro. Otetaan tämmönen pilli ja työnnetään se sinne aanukseen ja... Hyvät kissapirtelet kasassa. Pirtele. Yes. Oli mulla. Kuinka monta kansalaista on joutunut viime yönä putkaan ja missä kaupungissa? Mikä City johtaa Salovara Shown putkatilasta ja 7. kalenteriviikon listat nyt? Ja kuulkaa hyvät ihmiset, nyt selviää, missä maamme kaupungissa suhteessa asukasmäärään on viime yönä ollut eniten huostaan otettuja poliisin toimesta. Ja mitenkö tällainen lista se tehdään? Tietenkin kaikki miettii pienessä pääkopassa. Tehdään sillä tavalla, että olen soittanut iltapäivällä 9 kaupunkiin tämän Suomenmaan päällä. Ja poliisin putka-osastolle vielä kaikille siis kysynyt, että montako tämmöistä rymyeetua viime yönä putkan suojia on teillä kaupungissanne korjattu. Ja kun mä saan ne antaa mulle luvun, mä jaan tuon kaupungin asukasmäärän tällä putkautettua lukumäärällä. Ja tämä luku, mikä sitä saadaan, yleensä se on 3000 ja 8000 välillä, on täysin vertailukelpoinen kaikkien kaupunkien kesken. Mukana Salovara Shown putkatilastossa Helsinki, Tampere, Turku, Oulu, Jyväskylä, Rovaniemi, Lahti, Pori ja Kemi. Ja viime viikolla eniten huostaanottoja muuten oli Rovaniemellä. Rovaniemi viimeksi korjasi Salovara Shown putkatilastossa kultapoti, eli pääpaikan. Mutta se kyllä ihmetyttää, että nuo pohjoisen kaupungit on niin epätasapainoissa noiden putkautettujen lukumäärästä, asukasta lukumäärästä kohtaan nimittäin. Eli yhdenneksästä kaupungista lähdetään. Ja yhdenneksäksi eli yhdenneksäksi. Eli tänä viikonloppuna yhdenneksäksi. Anteeksi, tällä kerralla yhdennekseltä sieltä. Viikonloppuna yhdenneksäksi. Eli 9. tällä viikolla eilen ollut Kemi. Kemissä vain 3 säilönottoja 26 000 asukkaasta. Kyllä tämä ikinä osaa kyllä sanoa, mutta ei voi olla, mä missä olen taas! Kahdennakseksi tuli suhteessa asukasmäärään kahdenneksaksi eniten ihmisiä. Mä en ikinä osaa sanoa 8. sijaan. Ykköstilat on vaihtunut kahdenneksaksi. Kauheeta. Kahdenneksaksi. 8. kaupunki on nimeltään Pori. 7. putkatilastoissa on Tampere. Ja 6. Salovara Shown putkatilastoissa on tämmönen kaupunki nimeltään Turku. Ja tämä Pohjanmaan bisnespitäjä, Hämeen bisnespitäjä Lahti on 5. siellä. Mitallisiat lähestyy. Kuten Albertilla umpilaiset 4. nimittäin on Oulu. Ja nyt jos tämä alitakin meni on mitallisijoille nimittäin. Tää on kaupunki, jossa on Suomessa 3. eniten putkaanottoja ollut viime yönä. 3. eniten suhteessa asukasmäärään kaupunki nimittäin Jyväskylä. Kauheeta. Ja siitä alkaa kyllä mitallisiat lähestyä jo rankasti. Seuraava mitalli on kyllä tämmönen hopeahohtoni ja toinen sija. Tällä hetkellä Rovaniemi ei ollutkaan 1. Toiseksi eniten maassamme suhteessa asukasmäärää huostautettuja ollut Rovaniemellä 9 kappaletta 36 000. Wham bang! Ja sitten antaa ensimmäisen kertaan. Mikä kaupunki, osaatteko laskea? Mikä kaupunki ei, mitään nimeä ei vielä sanottu, on Salovara Shown putkatilastojen 1. Pitkästä aikaa ensimmäistä kertaa se on maamme pääkaupunki Helsinki. Helsingissä on ollut viime yönä eniten huostaanottoja suhteessa asukasmäärään koko Suomen kesken, että oliko se ollut kova Helsinkiin? Päivää! No päivää. No mikä sun nimi oli? Kuule mun nimi oli Markus. Markus? Yeah. Markus. Kirjo. No mitä, oliko se Markusilla jotain tämmöistä pizzaruoka-asiaa? Oi hyvä pizza. No kerro. Perhepizza. Perhepizza. No katot, etsit metsästä kunnon mätänen kissan ja hakat sen hyvin kunnolla koko perheen kesken ja sitten laitat hyvää kunnon pizza. Sinappia ja ketchuppia päällä. Ai kun toi kuulostaa. Vai perkele. Ai toi on kyllä hyvän kuulonen. Saiku on kyllä hyvä. Kyllä tulis hyvä pizza. Markus, kuulepa hei. Tiedätkö muuten mitä? Mä oon joskus päättänyt perustaa pizzeria ja mä oon keksinyt nimenkin jo sille valmiiksi. No vai, no mitä? Miltä kuulostaa semmonen pizzeria salmonella? Eikö se ole aika hyvän kuulunut? Vai, se on tosi hyvää. Ai kun sillä olisi kissapizzaa sitten. Hei, ootko sä suomalainen vai ootko sä kännissä vai Mä olen itse Virosta. Virosta? Yeah. No niin, sillä lailla asiameininki. Joo. Tehdäänkö Virossa paljon kissapizzoja?
Ei, no kyllä yleensä kaikki laittaa. Kato, kun ei ole lihaa, millä sitä laittaa. No ei erittäin hyvä. Se pizza on syntynytkin nimenomaan sillä tavalla Italiasta. Ei ollut mitään, mitä laittaa ruuaksi, niin ne lykkää jauhoja ja sitten kaikki kissat, mitä löytyy, niin siihen tulee hyvät kissapizzat. Yeah. Hyvä. Tehdään kissapizzaa. Kysytään välillä, että mitä mieltä Susanna on kissapizzasta. Päivää. Päivää. Saisitko jostain Markus tarjoa sulle kissapizza, niin mitä sanoisit ensimmäisellä treffeillä? Jaa. Mitäs sanoisit? Mitä joo? Katsopa, Susanna. Hei. Susanna! Minne sä häipynyt se tyttö? Susanna! Vaija. Se heitti vissi pois sen luurin. Heittikö se pois sen luurin? Ei, se vissi tykkää kissan pizzasta. Nimittäin katsopa systeemi on se, että yleensä tämmöiset naisihmiset kun vastaa, jos niitä huutaa sille, että Truituu! Tule pois tuu! Truituu! Susanna! Tule syömään! Onko Susanna siellä? Ei se ole ketään Susanna. Ei ole ketään. Voi mahdoton paikka. Minnekähän se Susanna ehti häipyä? Vai saat. Se varmasti järkyttyi tästä sun kissa-pizza-hommasta. Ai ja kato, kun suomalaiset tytöt ovat vähän hellampia kuin virolaiset tytöt. Ei ne vissi tykkää. Minkälaisia on virolaiset tytöt? Ai, ihan kovia semmoisia. Onko? Ai saat, hyviä. Voi raata. Ai kauan. Milloin olet viimeisin käynyt Virossa? Ai, kun mä olen ollut nyt jo 1,5 kuukautta täällä. Voi mahdoton paikka. Vai perkele, ei kestä enää. Pitäis mennä heti nyt Viroon takaisin. Eikö tunnu siltä oikein? Tökkiikö nyt? Ei, kato kun... en mä tiedä, kun on vähän tottunut sen Viron elämän. Vähän parempi asua tuolla. Joo. I see. Onko se Susanna tossa? Päivä? Mä täällä, hei. Sielläkö sä oot? Täällä joo. Mä en vaan ensin päässyt läpi millään. Sinnekö se? No mitäs Susanna sanoisi, jos tää Markus tarjosi sulle... Eiku hetkinen. Onko se Susanna? Olen. No niin, Markus. Kuulepa hei, Markus. Heippa hei. No hei, Markus. No terve. No, nyt stoppendaalit tälle linjalla, ei lirttailla nytten. Mitä Susanna sanoisi, jos tuo Markus tarjosi sulle kissapizzan joskus? Mä sanoisin ehdottomasti, että kiitos, mutta ei kiitos. Vai miksi? Ei. Et sä tykkää kissapizzasta vai? Elävinä. Ei kissoja saa syödä. Ai mikset saa? Ei. Vai miksi? Kissat on paijattavia ja sulosia. Vai miten niin, että sulosia? On. Kissat on parhaita elävinä. No miten niin ne on sulosia? Ne on sulosia. On sulla kissa? Ne on semmoisia, että niitä voi ottaa syliin ja niitä voi paijata. Ai jaa, vai vitsi. Aha. Ai jaa, ihanko totta vai? On joo. Koirat on ällöttäviä. Koirat on nuoleskevia. Koirat vai? On. Ei, miksi? Koirat on hyi. Ne kuolaa ja yök. Miksi sä tykkää koirista? En mä tykkää koirista. Vai miksi? Koiran pennuista, mutta en mä tykkää koirista. Vai mikset? No kun koirat on tyhmiä. Mitä? Koirat on tyhmiä. Ei ne tyhmiä oo. Onhan. On. Vai mitä? Muistuttaako koirat sulle miehiä vai? No ne on vähän niinku koiria. Vai mitä perkelettä? Koirat on vähän semmosia niinku potkittavia. Koirat tulee perässä, kun niille viheltää. Ai jaa. Aha. Vai näin? Kyllä. Ai saatana. Joo, mitä sanot? Tulisit sä mun perässä, jos mä viheltäisin sulla? En mä tiedä. Ootko sä hyvän näköinen? Oot sä nättiä, kilttiä? En mä kilttiä oo, mutta... Kyllä mä nätti on. Oot vai? Olen, joo. No minkä ikäinen sä oot? Mä täytän 24 just. Ai saatan. Ei se niin vanha mulle oo. Mä oon 22,5. Voi vitsi, sä oot tietysti alaikäinen. Mitä? Sä oot tietysti alaikäinen. Perkele. Saatana muija. Ei, Kimmolle ei kirjoita. Kimmolle puhutaan vaan nätisti. Ai jaa, just näin pitää tehdä. Totta. Joo. No missä sä asut? Hyvinkäällä. Hyvinkäällä? Minne suuntaan se on Lovisasta? Lovisa ei oo hei maailman kartalla. Mitä? Lovisa on maailman napa. Mut Helsingistä 50 kilometriä pohjoiseen, niin sitten... Onko se ihan paskapaikka? No ei tää ihan. On tää ihan hyvä paikka. Ai joo, ihan hyvä vai? Mhm. Ai jaa. Täällä on hyviä asioita. Täällä on minä. Sä vai? Pitäisikö tulla käymään vai?
Tervetuloa, tervetuloa. Kukas se huuhtaa sun takana tuolla? Siellä on mun tyttökaveri, siellä on Maria ja Kirsi. Tyttökaveri vai? Joo. Tykkäätkö sä Tykkäätkö sä... Heiko. Mitä? Meitä on 3 hurmaa vaan. 3 vai? Tykkäätkö sä enemmän tytöistä vai? Nyt tuli vaikea kysymys. Tytöt on älykkäämpiä, mutta pojat on ihan suosia. Ai jaa. Vai näinkö? Mitä? Mitä te naurattaa? Missä Salovaara on? Mihin sä hävinnyt? Niin. Hei, sillä on pissi flunssa. Voi vitsi. Hei, mä haluaisin puhua Salovaaran kanssa. Ai jaa, ihanko totta vai? Ihan totta, joo. Mä Missä haluaisin se on? päästä samalle linjalle Salovaaran kanssa nyt. Missä se on? En mä tiedä. Se katosi onneksi. Huuhta sitä. Mitäköhän me nyt tehdään? Mistä me nyt puhutaan? En mä tiedä. Tuliko se radiostakin vai? En mä tiedä, toppasti ei. On sulla radio? Mitä musiikkia sä kuuntelet? Mitä musiikkia vai? Mitä musiikkia? Bryan Adams ja Bonnie Tyler ja Maggie Riley ja Mitä? Paska. Metallica vai? On, niillä on ihan hyviä biisiä, mutta jos mä kuulin, kyllä mä muistan ne. En mä itse näin kovasti Evistä ei tykkää. No voi ikävä. Vähän hard rockia. Mitä? Mä en kuule mitään, kun tyttökaverit huutaa totta. Mitä se sanoi? Mitä se Def Leppardista? Mitä? Pidätkö Def Leppardista? Def Leppard vai? On se ihan hyvä bändi. Joo, on. Jee. Hei, me taidetaankin tulla toimeen kuitenkin. Mitä? Me taidetaankin olla ihan samalla linjalla sitten loppujen lopuksi. Millä linjalla? Def Leppardista. Ai jaa. Mut mä en kyllä pidä Maggie Reillystä, että sinänsä meidän... Mitä se sanoi? Bonnie Tyler on nynny kuulemma. Kultakurkku. Ai jaa. Joo, on. Kävitkö sä Ruisrockilla? En käynyt Ruisrockilla. Ai Mä kävin katsoa Tukholmassa, niin meillä on ollut varaa lähteä Ruisrockia. Vai. Etkö sä tykkää Nirvanasta? Tykkään Nirvanasta. Nirvana on ihana. Ai jaa. Kyllä. No, missä se Salovaara hävisi nyt? En mä tiedä. Salovaara hylkäs meidät. Ei, se voi olla totta. Perkele, en mä saa johtaa täältä asiakasviota. Vai Kaljala vai? Kaljala, joo. Onko teillä tuolla kallia? Mitä? Onko teilläkin tuolla kallia? On vai? Haluatko tulla Kaljalle? Vai perkele, pitäis käynnistää heti autoa ja tulla Totta. tuonne päin. Kaljaa. Budweiseria. Jääkaappi täynnä. Mitä kaljaa? Budweiseria. On hyvää vai? On, se on tosi hyvää. Parasta kaljaa mitä on. Mitä maalainen kalja sen? Amerikkalainen. Amerikkalainen. En mä tykkää niitä saksalaisista kaljasta. Ei oo. Vai, ne on hyviä. Ihan hyvää, mutta... Ne on tosi hyviä. Tykkäätkö suomalaisesta kaljasta? No voi juota, jos ei oo mitään muuta ottaa. Totta. Mitä? Mut tyttökaveri sanoi, että me ollaan jo melkein kihloissa. Kihloissa vai? Ketkä, me vai? Ne ilmeisesti. Vai vitsi? Ihanko totta vai? Joo. Meistä tulisi varmaan ihan hyvä pari. Meinaatko vai? Kyllä, mä luulen. Pitäisikö mennä naimisiin vai? Joo, ja hankkii monta lasta. No, paljonko sä meinat? En mä tiedä, ehkä sellainen 6 lasta. Riittäisikö 10? Ei se 10 Ei tarvi vai? Ei oo. Ai jaa. 6. 3 tyttöä, 3 poikaa. Vai jaa, vai näin? Mä saan Salovaaran puhelimeen jossain vaiheessa. Hei Vaara. Joo, perkele kun jäi ovi auki. Ovi kiinni! Jaha, miten täällä on pärjätty? No, me ollaan kihloissa perkele, meillä on jo hääpäiväkin sovittu. Mitä täällä on tapahtunut? Mä kävin juomassa pullon kaljaa ja sitten täällä Susanna on mennyt kihloihin. Sori Salovaara, sä kävelit nyt onnes ohi. Mä oon jo kihloissa. Oi Raato. Siis mä en voi lähteä hetkeksikään kaljalle sillä tavalla, että Susanna ei menisi kiiloon jonkun Markuksen kanssa. Totta. Tää on ihan onnellinen pari. Toivotan meille onnea. Jee.
Ei tästä nyt kyllä, tästä ei kuulkaa nyt kyllä hyvää seuraa. Mikset? Jos se ei tuo meininki loppuun, niin se saa jatkua. Voi Salovaara, mä olisin niin halunnut puhua sun kanssa, mutta sit mä puhuin Markuksen kanssa. Kato. Tämä kyllä, tiedättekö mitä? No. Mitä? Mä soitan semmoista musiikkia nyt teille, minkä tahtiin te voitte tehdä ihan mitä lystäätte siellä linjoille. Nyt me lähdemme uudestaan kaljalle. Odotas Salovaara, Salovaara. Mitä? Mulla olisi toivepiisi. No mikä? Sä et soittanut mun toivepiisi viime kerralla. Mikä se oli? Se oli Soul to Soulia. Voi. Kun pääsikin unohtumaan. Tästä hyvästä mä en sulle enää yhtään biisiä ikinä. Niin. Hei kuule, hei. No. Onko sulla semmoisen virolainen bändi kuin Merry Christmas Mr. Lawrence? Ja se keväällä tuli se uusi CD-levy niillä. Ei oo semmoinen. Vai saatana, miksi et sä oo itse ostanut? Hei tyypit! Nyt mä teen semmoisen homman, että menkää vaikka naimisiin, tehkää mitä lystäätte, mutta täällä jatkuu showt nyt, ymmärrättekö? Menikö jakelu, Sä et soita mulle Def Leppardia. En varmasti soita sulle Def Leppardia. Mä soitan sulle Shamenin Ebenezer Good. Mä soitan sulle, no eiks ookin? Mitä muutakaan sä voit odottaa mieheltä, jonka sä oot just pettänyt ajatuksissasi? Hei kuule, hei Vaara kuule. Sinä jätit minut. Ennikään jättänyt. Kun ite rupesit lirttailemaan tuon Markuksen, oliko pakko ruveta heti lirkuttelemaan vieraiden miesten kanssa? Mä olisin halunnut vaikka sinun kanssasi vaikka Make a Love Like a Man, mutta sä vaan häivyt. En mä mihinkään häipynyt. Mä en sano enää suun vuoroa ja sitten mä päätin, että mä lähden kaljalle. Tosi törkeetä. Seetät mut toisen miehen kanssa, sit sä syytät mua, että mä petän sua. No siis tilaisuus näköjään tekee varkaan. Kyllä, siis, ja monta en minä sua mihinkään jättänyt. Sä ite ajot itse semmoisen tilanteeseen. Vaikka mä jättäisin sut minne, ei sun kuitenkaan pakko mennä aina niinku muiden miesten hoiviin sitten siitä. Tajuut sä? Ei mua saa jättää yksin. Ei vai? Ei saa. Niin, mutta jos mun on vaikka joskus pakko lähteä käymään paskalla tai jotain muuta vastaavaa tämmöstä, niin iskit sä sillä välin kun... Päivä, sulla oli jotain asiaa. Joo. No mikä oli homman nimi? Mä kysynyt Viva Las Vegasia. Eikö se ole Elviksen alkuperäinen kanta-esitys? Me kysytään asiaa tältä 590 studiorolilta. Onko Elviksen alkuperäinen esitys Viva Las Vegas? Mitä? Onko? Kyllä tuli lasin takaa tietää, että kyllä se on kuule alkuperäinen esitys Las Vegas tämän Elviksen. All right. Sovitaanko näin? No. Nyt on semmonen toivomus. No, mitä? Meillä on Kotkassa tämmönen pieni porukka, mikä on aivan rakastunut Viva Las Vegasin Z-Topin esittämänä. Se on nimittäin ainut Elviksen biisi, mistä on tehty cover-versio, siis tollanen, mistä minä olen sitä mieltä, että Elvis jää toiseksi aivan varmasti. Niinkö meinaat? Kyllä. Ootko tätä mieltä? Olen. Kuules! Se muuten vois löytää multa ihan selän takaa. Ootatko 5 sekuntia, niin mä käyn tsekkaamassa. Alright. Ota pikku hetki. Höpöt, kerro vaikka vitsi sillä väliin, joko? No mitä mä nyt kerron? No, kerro jotain, mä lähden tsekkaamaan, löytyykö biisiä. Oota, Kappa kertoo. Vento vähän. Noniin, Kappa tässä terve. Mitä se höpää ja vieläkö se on siellä? Niin, kyllä. No mikä oli homman nimi? Niin, se toi Elviksen biisi. Joo. Onko se Elviksen biisi? No on! Las Vegas. No on kuule, mutta ei multa löydy tällä. Mä katson tätä hirveätä listaa, mistä on kauheasti biisejä, mutta ei mulla oo... Mä voin kertoa, se pitää saada se Z-Topin versio siitä. Z-Topin versio. Kyllä. Kuule, tää ei varsinainen tämmönen puhelimitse toteutettava toivomusiikin-ohjelma on, mutta jos mä löydän sen, niin mä lupaan soittaa se. Sovitanko näin? Sovitaan. Joo, sä et varmaankaan missään tapauksessa, sä inhoot. Silloin jotain asiaa vielä. Niin mitä? Niin mitä sä sanoit jotain? Mä sanoin jotain, että saanko arvata yhden asian? Mä tiedän, että sä vihaat yhtä bändiä. Mikä nimi on Army of Lovers, pitääkö paikkansa? Kyllä. Mä ihannoin sitä bändiä. Mä tiedän sen, että se on sen, mutta se ei oo Elviksen alkuperäinen. Joo. Hei, mä tiedän. Hei, kuule. Mä otetaan Kotkasta nyt taas näin. Nyt on semmonen juttu, että meillä on siellä Viva Las Vegas Fan Club täällä näin. Kuule, tiedätkö mitä? Mä pistän nyt tällä hetkellä pyörimään Z-Topin Viva Las Vegas, sovitanko näin? Kiitos. Viva Las Vegas. Kiitos kaikille. Jos se teidän korvissanne kuulostaa Army of Loversilta, niin te olette juonut vähän liikaa viunaa. Ei jumalauta. No ei se mitään. Terveiset Kotkasta. Ei se mitään, terveiset Kotkasta. Jos tää Z-Topin Viva Las Vegas tosiaan kuulostaa joltain muulta kuin Z-Topin Viva Las Vegasilta, esimerkiksi Army of Loversia, niin teillä on jotain häikkää. Kelivaroitus kaikilla tieosuuksilla. Salovaara. Nyt tulee mahtava ylläripuhelu. Niin, näin se käy. Hetkinen, kun etsitään tämän lumpun puhelin, niin tossahan se onkin jo. Nytten, ja sitten vielä,
No niin, nyt niin. On, joo, tossa. No niin, pyöritetty. Kauheeta, sillä on joku ihan... Niemisellä. Oliko Anne puhelimessa? Ei. No, käsketkö sen puhelimen? Halo? Pistikää se luurinkoon. Tampio. Onko Anne sillä? Ei. Käskikö sen puhelimen? No nyt se ainakin meni. Nytkö se pisti? Ai jaa. Jumaleison sentään. Se kuuli, kun mä höpöttin. No otetaanpa. Vittu, mä soitan sille uudestaan, saatana. Nyt on numero pyöritetty. No niin. Onkohan se Anne nyt siellä kotossa ollenkaan? Mistä veto nyt on varattua tää numero? No nyt on pyöritetty aika. Painoa. No perkele. Otetaanpas ihan uudestaan. Kyllä mä jumalauta soitan sinne, jos mä kerran aio soittaa sinne. Niin kerta. Ja sitten niin, jos se tää peli lopu, niin se saa jatkua. Eli näin se jatkuu. Niin. No niin, nyt on pyöritetty. Noniin, sanoppa nyt puhelin jotakin. Tuut, olisiko mitä tuut? No ei oo tottakaan. Elikkä siis tästä nyt redial, nyt se pyöritti sen numero, nyt se lakkasi. Kaikki nyt on. Kerta kaikki on niin kuule, ei mitään rajaa. No onpa ihmeellinen puhelin, kun ei edes hällyytä. Hallo? Hallo? Halo? Onko sillä ketään? Haloo? Aha. Ei kun mä soitan vielä kerran, mä otan ridaililla tästä. Noniin, niin, on se kumma. No nyt on numero pyöritetty. Mä soitan koko illan sinne. Seuraava show sitten. Haloo? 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 H-A-H. L-O. Eiku, nyt mä yritän viimeisen kerran sinne. Elikkä siis, nyt mä pyöritän nollaa tapaa sitä ulkolinjaa. Ja seuraavan, muuten tässä on showta jäljellä tunti 10 minuuttia vielä, niin seuraavan tunti 10 minuutin aikana me soitamme Lahteen. Sitten aivan kuulkaa koko shown ajan, kunnes siellä joku vastaa tähän puhelimeen. Nyt on pyöri. Niemisellä? Oliko Anne kotona? Anne ei ole kotona, on varmaan tuolla naapurissa. Jaa, onko sinne naapuri? Niin, enpä mä sanokaa terveisiä sille Pertille. Joko? No minähän kerron. Mistä? Keltä mä kerron? Salovaara Pertti henkilö lähettää terveisiä. Selvä. Kiitos, hei. Kiitos, hei. No nyt kun... Anne ei muuta kuin aplon. Olikin tää niin rankka isä. Hei, mä kyllä tiedän ihan tasatarkkaan, mitä tässä on tapahtunut. Tässä on tapahtunut semmonen homma, että se pikkusisko vastaa puhelimeen semmonen polvenkorkunen sieltä ja Isä, siellä joku setä huusi mulle ja sanoo mua. Ja sitten isä sitten tullaan, että mitä? No, eihän täällä ketään ole. Nyt on siellä, kyllä se puhelin kohta soi. No eihän se soi. Ja no soi. Ja sitten sillä Pertti vastaa, että no onko se kotona? Nimittäin tässä oli kas valokuvia siltä ja tämmönen kysymys on sulle, että tää Anne on yhden puutarhurin Jannen Böna, mut silti se on 20 muun jätkän kanssa. Elikkä sillä olisi pitänyt heittää muutama kinkkinen kysymys. Emme pääse tsekkaamaan Annen miessuhteita suunnasta 918, mutta pääsemme tsekkaamaan minkälainen on Two Unlimitedin The Real Thing. Sekatapa vielä tähän osastoon ennen Prodigy-uutta sinkkua. Kysymys on yksi, montako kertaa olet ollut sängyssä itsesi vanhemman naisen kanssa. Sanotaan, että kädet ja jalkojen sormet loppui tossa 15-vuotiaana askemaan. Koska sulla on synttärit 9.10. Katsonko telekkarista koskaan Muumia? Enva videolta. Mitä lätkäjoukutta kannatat muun puolesta? Kaikki vois upota Amantoon. Minkälaista musiikkia kuuntelet vaikka? Minkälaista pelkkänkö hammaslääkäriä? En. Kenen filmitähden kanssa menisit mieluiten sänkyyn? Lassi olisi aika kova sana. Noniin, 8. kysymyskin on, pidätkö koirista? No en, älyttömästi paitsi Lassiasta. Unelmiesi nainen. Mä sanoin, että niitä on 2. Kate Bush tai Katherine Zeta-Jones. Ja 10. Kuulunko kirkkoon? Vastaus on anssimaisesti en. Päästään nyt kirkkoon kulmaattannanni. Se ei seuraava. Mitä sanoit, että poltanko? Kyllä. Puolesta Marro. Mistä tulee sana terskama heppis? Yleensä sana terskama heppis tulee suusta. 3. Pesenkö hampaasi päivittäin? En, vaan myöskin illoittain. Sekä päivittäin että illoittain. Paras kauniiden ja rohkeiden näyttelijä. Semmoista ei ole olemassakaan. Ja karkki, maakutsu, miksi teet näin? Tää ei helvetti.
Jumalauta, tällainen aivan sekavaa porukkaa kuulkaa soittelee ja kirjoittelee. Tuossa kanssa olenko koskaan polkunut täysiä polkupyörällä alasti sukkahousut päässä likaa kaivoon? En, mutta olen polkunut polkupyörällä vaatteet päällä, Suomi-verkkarit päällä ja lippalaki, josta roikkuu vihreä kukka ja mehiläinen kondomi. Ja mun suussa on ollut HK-sininen lenkkimakkara. Prodigy-fanit, are you ready? Kaikkein idioottimaisen henkilö, tää muuten tulee mistä päin maailmaa, tää tulee, en mä muista, tää tulee kuulkaa Suomesta. Joo, Muurhamesta. Kaikkein idioottimaisen henkilö on löytyvä aina varanrehtorin pallille kohonneesta kenestä. Äijän kämäisestä Gold Kauko Hihnala. Hän on tyhmä. Aina vuoteen 89, jolloin opiskeli fysiikkaa kautta kemian alkeita. Koko pirun luokka luntasi. Kukaan mitenkin kyseeseen kokeeseen. Ja mies paha vai virnuli paha arvistamattomana tyytyväisenä, mutta ei siinä kaikki. Yllä olevan pääsee vielä monet. Veinpä miltei täydellisen paperin ukolle ennen kuin kerkesi ulos luokasta, puhelin väkisinä oikeasta vastauksesta tietenkin luokan ulkopuolella. Jotkut ystävät edelleenkin painiskelivat kokeen ääressä. Joten painelin täysin vakuuttuneena hakemaan paperin pois. Korjasin väärät kohdat leperrellen jotain, että oho, enpä tuota huomannut, ehdinpä vielä korjata. Ja sitten ojensin kokeen Kaukolle, joka oli vain tyytyväinen näissä opetuksessa tehokkuuden. Kaikki kunnia typerimmälle ihmiselle, Kaarlo Topelius Kihtilä. Suomen 3. tyhmi ihminen. Voi että on tyhmä. Jos joku tommosen lankaan menee, niin pitää kyllä todellakin puuttua kromosomia vähintään päästä. Mitä, te olette kavereiden kanssa istumassa iltaa ja ottamassa häppää, vai mikä on tilanne? Joo, se on tilanne. No kyllä täällä kahviakin juodaan, että... Oot sä kuskina sitten? En mä oo kuskina, mä juon ihan kaljaa, mutta noin muut tossa kittailee kahvia näköjään. Mitä se yrittää tämä naaraspuolinen selvittää siihen väliin? No mä yritän, en mä tiedä mitä se yrittää selittää. Siis, mä kuuntelen puhelimeen, okei? Kauhea veininki päällä. Hei, mutta hei, mä oon linjalla sinä, nimittäin mua rupes kiinnostaa tuo kuskihomma. Mä kysäsin ihan oimennen tuosta linjalta numero 1. Enpä kysäisekään, mä painoin sen vahingonsa pois. Anteeksi. Ei tää meni nyt ihan mahdottomaksi. Mun piti kysästä, että miltä tuntuu olla kuskina, mutta mä painoin sen vahingonsa 6 tuosta linjalta. Oikein. Tiedätkö muuten mitä? No? Nyt sun pitäisi oikein sääliä mua ihan kauheasti. Sua? Niin. Miksi? Kokeilepas, kun mulla on tauti päällä. Tauti? Niin. Mikä tauti? Flunssa. Mitäs kuvittelit sitten? Voi, sua raukkaa. Vielä vähän. No voi, että kun sä oot niin säälittävä flunssas kanssa. Voit sä vielä oikein kunnolla sääliä, oikein sydämesi pohjasta? Oi, säälittävää. Yes. Tiedätkö mitä toi kolaus? No? Mikäs tuonne pöydän pohjaan pamahti? Kauheeta. Voi mahdoton paikka. No, kiitos sulle. Kuitenkin oli ihania säälimisiä. Ei mennyt oikein, ei mennyt kunnolla. Katsopa, aina kun soitetaan tänne, niin pitää sanoa, että päivä! Päivä! No niin, nyt alkaa kuulostaa jo. Mutta sulla oli yksi vika vielä siinä. Mitä? Sä sanot, että tätä päivää, kun sanotaan päivä! Ai vittu, haista paska. Kokeilepa uudestaan. No päivä! Eikä kun sanot, että päivää, kun pitäisi sanoa päivä. Päivä! Ei kun päivä! Ai haista. Ei, nyt on. Ei kuule, onko se taas tämä sama eestiläishullu, joka sillä soittelee? Jep. Voi että sä oot kipeä jätkä. Ai Mistä sä soitit? Lovis. Mistä? Lovisasta. Loviisa? Joo. Tää ydinvoimalla on nähtävästi tehnyt sinunkin vaikutuksessa. Sä oot ihan kipeä. Sä soittelet väittää olevansa eestiläinen jätkä ja se on aina ihan turvat ja naamat, kun se soittaa tänne. Sitten toivo aina jotain vitu Merry Christmas Mr. Lawrence nimistä yhtiötä, josta ei kukaan taju yhtään mitään. Ei jätkä, kuule. No. Kuule se on Viron parhain bändi, se Viron ykköslistalla bändi. Vittu, mitä ohjelma täällä ei ole semmoista Viron ykkösbändi, ai paskat. Meillä pitäisi olla... Ehdottomasti, kyllä Viro ykkösbändi. Ai saatana. Hei, muistatko... Jätkä kuule. Muistatko... Niin? Hei, kaipatko sä turpia vai? Voi kuule, lähetäänkö viivalle kuule? Et varmaan jää toiseksi kuule. Näkisipä sen toisen kundin, joka on ennenkin yrittänyt, mutta kuulepa Markus. No. Muistatko, kun mä melkein viimeksi hommasin sulle naisen täältä? Joo. Muistatko? Mitäs Sussalle? On se soittanut? On totta kai, mutta mä oon niin ilkeä jätkä, että mä oon antanut sun puhelinnumeroa sille kuitenkaan. Ai. Eikö se ole ilkeä, että hommanko taas naisen sulle? Lukekaa hyvät ihmiset, joka poika ihan älyttömästi, mullekin... Hei! Tiedätkö mitä, joka pojasta tuli mieleen yksi älyttömän paha homma? No. Nimittäin. Silloin kun mä olin ala-asteella, niin mä sitten löysin tämmöisen lehen kuin Joka poika, ja oli älyttömän puutteessa sitten, ja mä ajattelin sitten pistää siihen kirjeenvaihtoilmoitukseen, että... Ja se teksti, mä muistan vieläkin, että hei te kaikki fiksut tytöt, miksei pojatkin, ja sitten lähettäkää Jumalalta kirjeitä tänne ja näin päin pois.
Niin, kato, se on aivan, sinä ei voinut nimimerkillä olla ollenkaan, vaan sinä pitää olla ihan omana ittenään. Joo, niin näin on. Joo. Niin homman nimi kävi tämmönen, että mua hävetti ihan älyttömästi sitten, että ei vaan tutut ole saanut tietää sitä mitään. Niin mä pistin sitten joka poikaa silleen, kun mä ajattelin, että ei mun luokkakaverit nyt joka poikaa lue. Niin tiedät sä, miten kävi sitten? No. Just se numero, missä mulla oli se mun kirjeenvaihtoilmoitus, tuli ilmaisjakeluna jokaisen alle 15-vuotiaan kotiin. Aivan. Ehkä niinku hiukkaa hävetti se. Siis jengi niinku tuli mulle monta viikkoa koulussa ihan putkeen, ihan sukkana sitä asiaa. Sanoppa muuten kun sinä oot tämmönen äitis-ihminen, pitääkö paikkansa? Joo. Niin mä oon monilta äitis-ihmiltä sanonut tämmöstä, sanoppa nyt ihan, siis mehän nyt voidaan keskustella niinku nainen miehille tässä. No niin. Joo. Niin tämmöistä äitis-ihmisiltä semmoista pientä kritiikkiä, että jotkut naiset äidit on väittäneet, että tää on niinku tämmönen, varsinkin tämä perjantai-ilta niinku tämmönen epäsiveellinen ja pahoihin tapoihin kasvattava. Ei, kun äiti kuuntelee itsekin sitä. Jaa. Joo, joka perjantai. No niin, sillä lailla. Joo. Että siinä suhteessa ei omena kauas puusta putoa. No ei kyllä, joo. Sovitaan näin. Joo.